No niin. Oikein hyvää päivää kaikille. Tervetuloa mukaan kolmen Tunturilapin alueella toimivan hankkeen loppuseminaariin. Minun nimi on Veli-Matti Hettula ja toimin Tunturilapin kehityksen toiminnanjohtajana. Ja yksi näistä hankkeista, joka tällä hetkellä on päätöspisteessä tai kesäkuun lopussa, on Whenever You Need Extreme-hanke, eli aina kun tarvitset äärimmäisyyksiä. Esittelen lyhyesti, ketä kaikkia tässä hankkeessa on ollut mukana Tunturilapin kehityksen hallinnoijan lisäksi. Leader Tunturilappi, Johanna Koivumaa, Jaana Hangasvaara, Helena Nevalainen ja Annika Lompolo muun muassa ovat olleet tässä mukana. Turun yliopiston alaisuudessa toimiva tulevaisuuden tutkimuskeskus, josta kaksi futuristia on ollut mukana koko tämän matkan. Hanna Lakkala ja Kaisa-Maria Suomalainen. Tätä tilaisuutta järjestetään myös siis kahden muun hankkeen kanssa ja ne esittelee seuraavaksi Jesse Köri, Muonion kunnan hankkeet. Kiitos minun puolestani ja lämpimästi tervetuloa kaikille. Mukava nähdä teitä ihan kasvotusten. Kiitos Vellu ja mahtava nähdä näin paljon ihmisiä täällä ja itsekin näkee monia ekaa kertaa ne livenä, että paljon tuolta etänä Teamsin kautta ollut ja sähköpostitse, mutta mennään asiaan. Kaksi hanketta tosiaan, missä Muonion kunta on ollut päätoteuttajana, muita mukana olleita ja asiantuntijoita on tietenkin Ilmatieteen laitos, Metsähallituksen luontopalvelut ja Lapin ammattikorkea. Meillä on tämä Arktista imua puhtaasta ilmasta niminen toinen hanke ja toinen on sanahirviö, niin mä lyhennän, että PK-yrittäjien digitalisaatio-ekosysteemihanke, näin lyhyesti. Mutta meiltä paikalla hankkeen työryhmästä on EASMI Ilmatieteen laitokselta, sitten on Ritva Saarensalmi Metsähallitukselta, Ritu, ja sitten on Karjalaisen Kimmo Lapin AMKilta, Juhis, Juha-Matti Taikina-Aho ja Mikko Pajula. Ja tosiaan, jos meidän hankkeen tiimoilta tulee kysyttävää, niin vetäkää meistä jotakuta hihasta. Mutta mä pyydän nyt Eijan tänne, kerrotaan tiiviisti, lähinnä keskitytään tähän puhtaaseen ilmaan ja sitten tuossa alkaa meillä tämmöinen rastivaihe, niin sitten vähän pihalla ritunkaa syvennetään puhtaa ilmaa, mutta tuuhan seuraksi ei. Kiitos Jesse. Joo, kiitos minunkin puolesta tosiaan ja kiitos esittelystä. Eli puhdasta ilmaa, olen siis Eija Asmi, Ilmatieteen laitos ja edustan tätä niin kuin, asiantuntijalaitosta tässä, että täällähän on liikkunut sellaisia huhuja, että täällä on maailman puhtainta ilmaa täällä Suomessa kautta Lapissa ja varsinkin Muoniossa, niin tässä hankkeessa nyt sitten me voidaan kertoa, että onko se oikeasti näin ja miksi se on näin, sekä miten tätä voi hyödyntää sitten paikalliset toimijat ja muutkin. Tämä lähti ehkä vähän, mä en tiedä kuinka muistaa vielä, 2018 oli tällainen maailman terveysjärjestön julkaisema raportti tai tilasto, missä oli yli 3000 niin kuin paikkaa mukana ja he julkaisivat, että täällä ja täällä on maailman likasinta ilmaa. No me käännettiin tämä vähän ympäri ämpäri Suomessa ja Ilmatieteen laitoksella ja julkaistiin sitten saman tilaston perusteella, että hei, Suomessa on itse asiassa maailman puhtainta ilmaa. Ja tämän media otti aika hyvin vastaan ja tätä paljon mediassa silloin käsiteltiin. Trump, joka väittää milloin mitä, väitti, että mun maailman puhtain ilma on Yhdysvalloissa ja meidän presidentti Sauli Niinistö sitten korjasi Trumpia, että itse asiassa se on kyllä täällä Suomessa. Näin. Ja erityisesti
tämän maailman ilmatieteen järjestön tilaston perusteella, niin sieltä pystyi yhden paikan identifioimaan, missä se ilma oli kaikista puhtaita, ja se oli täällä Sammaltunturilla Muoniossa. Tästä on ehkä lähtenyt sit liikkeelle se, että täällä on nyt sit maailman puhtainta ilmaa. Varmaan lähti jo aikaisemminkin liikkeelle, mutta kyllähän tämä on aika vahva niin kun indikaatio sen puolesta, että näin on. Tässä kuvassa hienosti uppoo tuonne maisemaan Sammaltunturin mittausasema, tutkimusasema, joka on nyt yksi näistä alueen tutkimuskeskittymistä. Ja siellä tosiaan on 90-luvulta asti mitattu ilman koostumusta. Silloin 90-luvun alussa oli ongelmia, esimerkiksi nämä happosateet, oli ilmanlaatuongelmia, kun tuli saasteita Kolan Niemimaalta ja oli niin kuin, paljon keskusteltiin ilmanlaadusta, ja silloin Ilmatieteen laitos aloitti täällä muun muassa rikkimittaukset, rikkidioksidin, ja 90-luvulla tuli myös näitä muita ilmanlaadun komponentteja ja pienhiukkasia. Ja sitten myöhemmin, koska tämä on hyvin monipuolinen tämä asema, ja tämä asema niin kuin kokonaisuus, ei ole vain tuo yksi mökki, vaan täällä on ympärinsä erinäköisiä mittauspisteitä, niin tämä liitettiin sitten 96 tällaiseen maailmanlaajuiseen seurantaverkostoon, missä tutkitaan ilmaston tai ilman laatua sekä niin kuin ilmakehän koostumusta niin pohjoisesta etelään joka puolella kaikilla mantereilla. Ja tämä nyt edustaa sitten tätä puhdasta tunturilapin tai vyöhykkeen ilmaa. Tässä näkyy vähän näitä muita mittauspisteitä, mitä täällä on tällä alueella. Eli se Sammaltunturi on tavallaan se pääasema, se mittaa alueellisesti hyvin edustavasti ilman laatua ja tämmöistä ilmakehän koostumusta, mutta sitten siellä mitataan muun muassa suoalueella, joka on hyvin erilainen ekosysteemi, ilmakehän ja maaperän vuorovaikutuksia ja pitoisuuksia sekä sitten kenttärova, matorova ja muitakin asemia, mitä täällä on ympäristössä. Ja sitten jos mennään näihin mökkeihin niin sanotusti sisälle, niin sitten sieltä löytyy huipputeknologiaa. Että siellä on mittalaitteet, pyritään siihen, että lähestulkoon kaikki monitorointi ja mittaus- ja tutkimustoiminta toimii automaattisesti ympäri vuorokauden. Sieltä tulee dataa jatkuvana virtana ja sitten me Helsingin päässä sitä dataa vastaanotetaan ja monitoroidaan ja katsotaan, että kaikki toimii. Tässä Metsähallitus on erinomainen kumppani, koska he itse asiassa on vastuussa sitten ja meidän apuna tässä, että heillä on asemanhoitaja, joka sitten hoitaa tämän perus niin kuin tällaisen huoltotyöt ja perus niin kuin näytteiden otot ja tällaiset, että ei mikään niin kuin aidosti automaattisesti toimi, vaan siellä on niin kuin, kyllä joka viikko tarvitaan hieman työvoimaa ja tässä on aika iso kokonaisuus, mitä mitataan. Ja tässä on nyt näitä tutkimusaiheita. Nämä liittyvät ilmastoon, ilmanlaatuun, kasvihuonekaasut, pienhiukkaset, ylipäänsä ilmakehän koostumus. Tässä näkee, että meillä tulee sitten aina eri alojen asiantuntijoita ja tutkijoita tänne paikalle huoltamaan näitä mittalaitteita ja asentamaan uusia mittauksia ja niin kuin kehittämään toimintaa. Ja sitten tosiaan toiminta on kansainvälistä ja näitä sitten käytetään erinäköisissä kansainvälisissä tutkimuksissa, kansainvälisissä julkaisuissa ja esitellään seminaareissa ympäri maailmaa näitä Pallaksen alueen tuloksia. Tosiaan niin kuin sanoin, vuodesta tai 90-luvulta on seurattu ilman laatua tällä alueella näillä tarkoilla ja mittauksilla ja lähestulkoon voisi sanoa, että kaikki ilmanlaadun komponentit, sulfaatti, sekä kaasumainen että hiukkasmainen, erilaiset metallit, tässä on esimerkiksi nikkeli ja lyijy ja monet muut ympäristömyrkyt, monet muut ilmakehän niin kuin koostumusparametrit, niin näissä on niin kuin laskutrendi, joka liittyy nyt näihin tietysti paitsi yleisesti Euroopan parantuneeseen ilmanlaatuun ja pienentyneisiin päästöihin, niin myös sitten tämän teollisuuden vähentymiseen esimerkiksi Kolan alueella ja niin edespäin. Et käytännössä ilmanlaatu paranee pääsääntöisesti tutkitusti noin 30 vuoden ajan nähdään, että parempaan suuntaan ollaan menossa, mikä on tietysti hieno homma. Ja nykyisin nämä pitoisuudet täällä on todella matalia. No sitten
Suomen puhtain ilma, joo, et eihän Suomi niin kuin meillä on edelleenkin, vaikka meillä on maailman puhtain ilma, niin meillä on edelleenkin tällaisia pieniä alueellisia ja ehkä tämmöisiä niin kuin myönnäkin vuoden aikoina erityisongelmia, niin kuin esimerkiksi keväisin saatatte lukea katupöly, mikä on enimmäkseen Etelä-Suomessa ja missä hiekotetaan teitä, niin ongelma. Tai sitten liikenteen pakokaasupäästöt, missä on paljon autoja, niin tämän tyyppistä, mutta sekin on parantunut siinä mielessä, että autot ja liikenne on koko ajan puhtaampaa ja nyt vielä tämä sähköistyminen, että katsotaan miten sen kanssa käy. No sitten jos mietitään kaukokulkeumaa, eli ilmahan ei tottele maan rajoja, vaan meille tulee ilmaa esimerkiksi Euroopasta tai Itä-Euroopasta, niin Lappi on hyvin kaukana näistä, että se ehtii pyyhkästä Etelä-Suomen yli yleensä se ilma ennen kuin se tulee tänne. Et siinä vaiheessa pitoisuudet on ehtinyt jo laimentua aika pieneksi. Ja sitten tietysti teollisuus ja puunpoltto, joka on Suomessa hyvin tunteita herättävä teema, niin myöskin huonontaa ilmanlaatua, mutta tietysti tähän taas täällä Lapissa vaikuttaa se, että kun täällä ei ole niin paljon näitä mökkejä, niin se ei sillä tavalla pääse samalla tavalla niin kuin Etelä-Suomessa, niin heikentää ilmanlaatua. Eli suomalaisittain tämä on puhdas paikka, ja Suomi on eurooppalaisittain puhdas paikka. Tässä näkyy kartalla Euroopan eri vuoden aikoina. Euroopassakin on erityyppisiä ilmanlaatuongelmia, eli esimerkiksi niin kun keväisin on tämä pölyongelma, joka näkyy tässä oikeanpuoleisessa kuvassa. Ja sitten tässä on keskellä mallinnustulos tai ennuste pienhiukkaspitoisuudelle, josta näkee, miten tuo Keski-Euroopan liikenteen ja teollisuuden päästöt ja pitoisuudet siirtyy pohjoiseen. Mutta niin kuin sanottu, kun ne siirtyy pohjoiseen, niin se laimenee koko ajan, että siinä ehtii niin kuin isoin osa ilmasta tippua tai ison osa hiukkasista tipahtaa alas tai muuntua matkalla ennen kuin ne saavuttaa tämän Pohjois-Suomen. Ja sitten Itä-Euroopassa ja Venäjällä ongelmana on esimerkiksi nämä maasto- ja metsäpalot, jotka tuottaa myös pienhiukkasia, mutta sama juttu, että ne harvoin tänne asti ainakaan maanpinnan tasolla yltää. Et joskushan pyyhkäsee, nyt on pyyhkässyt näitä Kanadan metsäpaloja ja muita niin kuin Suomen yli, ja joskus ne saattaa jopa niin kuin maanpinnalle asti tulla ne hiukkaset, että on vähän aina sitten virtauksista kiinni, mutta keskimäärin niin nämä tällaiset kaukokulkeumapilvet on jo hyvin laimentunut, kun ne tulee tänne. Ja sitten maailman mittakaavassa, eli tässä nyt näkyy maailmanlaajuisesti, mitä ilmanlaadun, millainen on ilmanlaatu. Mä en tiedä, millä hetkellä tämä kuva on otettu, mutta sitä seurataan siis maailmanlaajuisesti. Ja tietysti tässä näkee myös, että siellä on tiettyjä aukkoja, missä ilmanlaadusta ei tule paljon dataa. Eikä tietoa. Esimerkiksi Afrikka on aika heikosti monitoroitu tai sitten Venäjän syrjäiset seudut, mutta noin keskimäärin voi sanoa, että heikkoja, niin kuin missä näkyy punaista ja violettia, niin siellä ilmanlaatu on keskimäärin aika heikko, eli ne on nyt näitä Aasia, Lähi-Itä ja joissain paikoin Afrikkaa maita. Ja sitten taas, missä on erityisen puhdasta, niin Skandinaavia erottuu vihreänä kartalta. Olisiko se Jesse, jatkat sä tästä? Joo, voin mä. Nyt kun Eija sai vakuutettua, että täällä tosiaan on tämä maailman puhtain ilma, niin mä vähän kerron, että miten me ollaan sitten hankkeen aikana tuotettu sen ympärille ja teidän alueen käyttöä. Oikeastaan aloitettiin homma viime vuoden keväällä tekemällä tämmöinen mielikuva- ja markkina-analyysi tilattiin puhtaasta ilmasta, eli kartoiteltiin, että onko maita tai alueita, missä puhdas ilma olisi jo oma markkinakärkenä käytössä tai muualla Euroopassa tai maailmalla ylipäänsä. Haastateltiin matkatoimistoja ja matkanjärjestäjiä Suomesta ja Saksasta ja kuluttajia sitten Suomen ja Saksan lisäksi tuolta Ranskasta ja Alankomaista ja Belgiasta. Näiden perusteella, mitä saatiin tuloksia, on suuntaan antavia. Otanta ei ollut niin iso, että voisi suuntaan antavasta antaa enempää, mutta
Pohjoismaissa tai muualla Euroopassa puhdas ilma ei ole vielä juurikaan minkään tietyn alueen käytössä. Yksittäisinä mainintoja siitä on Ruotsissa jossain kaupungissa tai Norjan puolella mainitaan puhtaasta ilmasta, mutta mitenkään omana vetovoimana kärkenään sitä ei ole. Ja sitten miten kuluttajat kokee, kysyttiin myös, eli matkailijat, mihin he yhdistää puhtaan ilman, niin siellä tuli paljon hajontaa, että Suomi aika vähän sai mainintoja sieltä, että ne Keski-Euroopassa tai tuolla, mistä kyseltiin, niin aika usein yhdistetään mereen, puhdas ilma, vuoristoihin. Ja varsinkin tuolla Keski-Euroopassa, niin tonne Skotlannin saarelle. Mutta lähtökohta siis se, että nyt olisi hyvä mahis seutukuntana ja Suomena tämmöinen oma uusi vetovoimatekijä ottaa käyttöön. Sille on potentiaalia ja se on kasvava. Se seuraa näitä matkailun megatrendejä aika hyvin, liittyy niihin ja nouseviin trendeihin, jotenka nyt olisi 1 000 euron paikka niin sanotusti se saada iskostettua tuohon varsinkin matkailijaryhmään. Mutta mitä me sitten tehtiin hankkeen puolesta, niin ehkä tämä näkyvin, mitä ollaan luotu, niin on tämä Pallas ilmanlaatuindeksi. Eli tämä mittaa pienhiukkastasoa sieltä sammaltunturilta ja maailmanlaajuisesti eri verrokkikohteita, mitä tuossa Eijan kalvossa näkyykin, niin ympäri maailmaa melko reaaliaikaisesti tunnin välein päivittyvä. Ja aina kun saa sitä dataa, että siellä voi olla että muutaman tunti on varsinkin noissa verrokkikohteissa eroa, että se on vähän, että milloin ne saa sinne julkiseen dataan päivitettyä tiedostonsa. Mutta tunnin välein pitäisi aina päivittyä pienhiukkastaso. Ja pienhiukkastaso on just se pienin partikkelis, korjaajia, jos mä sanon näitä vääriä termiä, mutta joka on vahingollisin eläimille ja tietenkin meille ihmisille. Tämä löytyy tällä hetkellä Discover Muonion sivustolta. Ja mitä me ollaan hankkeessa myös tehty, niin tämä on lisättävissä ihan mille tahansa kotisivustolle. Eli tavoitteena on, että jos kokee asian tärkeäksi omassa yrityksen viestinnässä tai alueen viestinnässä, niin kaikki nämä, mitä tuotettu hankkeessa, niin on vapaasti käytössä ja kannustetaan siihen ja tuetaan, että saataisiin tätä viestiä paremmin esille. Mitä me tässä haluttiin, niin tälle numeroin ja yksinkertaisin visuaalein tuoda se helposti katsojalle ilmi, että minkälainen se on se pienhiukkastaso. Mutta tutustukaa ja me kerrotaan Ritunkaa tästä lisää vähän myöhemmin. Ja sitten me käytiin aika lailla vuosi tasan nämä Eijan esittelemiä asemia läpi kuvausryhmän kanssa, koska tiedematkailu on kasvava ala ja asemille ei voi ihan tuhottomasti päästää ihmisiä sinne, vaikka kysyntä kasvaa vuosi vuodelta, että totta kai sinne käsittääkseni saa kavuta sammaltunturin päälle, mutta sisälle tai sen lähelle ei pääse. Me luotiin interaktiivisia videoita, löytyy YouTubesta, sieltä vapaasti upotettavissa. Siellä on asemaesittelyä ja tutkijaesittelyä ja mitä siihen päivittäiseen toimintaa tuolla Pallas Ylläs Tunturin kansallispuistossa Metsähallitus ja Ilmatieteen laitoksen henkilöt tekee. Näistä on 6 eri kieliversiota, tekstitysversiota, muistanko oikein? Muistan.
vai 7. Ja päämatkailukohderyhmille löytyy tosiaan Discover Muonion ja Metsähallituksen YouTube-tileiltä ja myös tuolta Puhtaan ilman sivustolta. Ja sitten mitä tänään täällä on, meidän Lapin AMK:n edustajat paikalla, ollaan luotu kokonaan tämmöinen virtuaalilaseilla koettava, no, kopioitu Pallastunturin kansallispuiston alue tuonne koneelle, missä pääsee muokkailemaan ja hypistelemään muun muassa noita vuodenaikoja, ilmasto-olosuhteita, pienhiukkastasoa ja näkemään ja kokemaan sen visuaalisesti myös etänä. Tästä on tehty myös tuommoinen perinteinen pöytäkoneversio, eli ei tarvitse niitä virtuaalilaseja, jos ei niitä löydy tai halua hankkia. Mutta kokeilkaa tänään tuolla, se on aika immersiivinen kokemus päästä, ja mun mielestä kundit on tehnyt erittäin hyvää duunia sen eteen, että se on realistinen ja magea. No sitten me ollaan yritetty avata tätä tiedepuolta erilaisilla tietopaketeilla. Löytyy tuolta Muonion, Discover Muonion sivustoilta englanniksi ja suomeksi. Eli siellä avataan ihan tätä ilmastosanastoa ja ehkä mikä itselle, kun tähän hyppäsin mukaan, niin oli ehkä vähän, että mitä tämä tarkoittaa, mutta niitä on koitettu noihin tietopaketteihin aukasta, eli se on varsinkin teille alueen edustajille niin hyvää tämmöistä nippelitietoa, mitä voitte sitten välittää eteenpäin, ja että tiesitkö esimerkiksi tätä. Sitten ilmastoon liittyen ollaan laitettu noita esille nousseita kysymyksiä, mitä kuullaan usein, kun kerrotaan tai puhutaan tästä hankkeesta, niin nostettu tuonne sivustolle kysymys-vastausosio. Ja osana tätä puhdasta ilmaa yksi työpaketti oli luoda kokonaan uusia palvelukonsepteja puhtaan ilman ympärille. Tätä käynnistettiin viime syksynä ja tänä keväänä sitten jatkettiin Lapin yliopiston vetämänä tuossa maaliskuussa. Eli tavoitteena oli luoda uusia palvelukonsepteja puhtaan ilman ympärille. Nämä julkistettiin tuossa toukokuun alussa ja löytyy myös tuolta puhtaan ilman sivustolta. Saatiin 5 uutta palvelukonseptia ja siellä oli muutama erittäin varteen otettava, mutta niihin voi käydä tutustua tai kysellä tarkemmin sitten tämän esityksen jälkeen, että päästetään seuraavatkin lauteille. Ja sitten me tietenkin luotiin tämä brändi, eli tämä The Purest Air, sille luotiin ilme ja logot ja muut brändimateriaalit, joka saisi kiteytettyä hyvin tämän sanoman. Ja tämä meidän brändihän syntyy vastuullisesta ajattelusta ja toiminnasta, eli koitetaan ja halutaan, että se puhdas ilma pysyy täällä Muoniossa ja Tunturilapissa myös tulevaisuudessa. Inspiraationa se, että tuodaan ilmi, että mitä se puhdas ilma on ja miten se näkyy meidän tai teidän tarjoamissa palveluissa täällä alueella, ja tuodaan sitä ilosanomaa kaikille kansalle tietoon. Ja sitten tietysti tämä tieteellinen fakta, eli se, mitä brändin nimissä sanotaan, niin sille on tieteellinen tausta, että ei lähdetä noita fake newsseja levittelemään. Ja siinä tietenkin sitten Ilmatieteen laitoksen data ja
raportit on tärkeässä roolissa. Niistä syntyy meillä tämä puhtaan ilman kokemus. Ja se, mitä mä en ehkä tuossa maininnut vielä, ollaan siis kootusti kaikki materiaali löytyy tuolta Discoverin Muonio Mediapankista. Sieltä pääsee tuolta puhtaan ilman sivuston kautta tai sitten ihan discovermuonio.fi kautta media, mistä näitä voi ladata. Ollaan luotu viestintäohjeistusta käyttöön brändin ja näitä muita sitten brändimateriaaleja käytössä. Ja tosiaan sitten on ladattavissa noita sovelluksia, niiden versioita, mitä ollaan luotu. Ja tietysti yritetään näkyä myös tuolla sosiaalisessa mediassa, varsinkin Instagramissa, niin sinne on laitettu vuoden alusta kanava eloon ja tuodaan materiaalia, viestiä myös sitä kautta. Mutta siinä tiivistetysti puhtaa ilman paketti. Mielellään kerrotaan lisää tämän päivän aikana. Minä kiitän tässä vaiheessa ja annetaan Vellulle vuoro. Yes. Oikein paljon kiitoksia. Kiitoksia Jesse ja Muonion kunta ja kaikki, jotka hankkeessa olette olleet mukana, Ilmatieteen laitos, Metsähallitus ja Lapin AMK. Tämmöistä meininkiä. Eli Whenever You Need Extreme on hankkeen nimi. Miten tämä syntyi? Mehän, kuulkaa, istutaan tämmöisten arkun päällä, eikä aikaisemmin olla juuri mitään. Jonkun verran tehty, mutta vähän karrikoi sanon, että ei juuri mitään olla tehty. Mutta nyt sinne arkkuun on sitten kurkattu, että mitä siellä oikein on. Ja kun sinne kurkataan sinne äärimmäisyyksien arkkuun, niin äsken kuultiin aivan erinomainen esimerkki siitä, mitä sieltä löytyy. Maailman puhtain ilma. Se ei ole ainoa, mitä täältä löytyy. Mistä me voidaan jatkossa ammentaa siihen, että mikä mahdollisesti kääntyy meille voimavaraksi? On paljon muutakin. Tässä hankkeessa on kysymys siitä, että me haetaan näitä äärimmäisiä olosuhteita ja lähdetään kohti maailman puhtainta innovaatioympäristöä, joka on meidän pitkän tähtäimen tavoite. Siihen ei päästä nyt tällä hankkeella, eikä välttämättä vielä jatkohankkeellakaan, mutta se tavoite on meillä olemassa ja me ollaan se asetettu, että noin 5 vuoden päästä oltaisiin siellä. Me aloitettiin elokuussa 2021 ja yhdessä palaverissa punchline oli Whenever You Need Extreme, kun tätä tulevaisuuden tutkijoille selitti, että tulkaa nyt apua, että me tarvitaan teitä, niin sitten, että hei, tuossa on hyvä hankkeen nimi. Lähdetään eteenpäin. Pandemia. Mistä se lähti? Me ollaan matkailusta riippuvaisia, ja hyvä niin, viimeisimmät tutkimuksetkin osoittaa sen, että missä matkailu on hyvässä asemassa, niin siellä on aika hyvät lukemat muutenkin muuttopuolella ja näin päin pois. Mutta ollaanko me liikaa matkailun varassa? Pitäisikö meidän monipuolistaa elinkeinoelämää? Tässä tulee nyt ne äärimmäiset olosuhteet. Kovin moni ei edes uskalla lähteä, kun tämä matka on niin pitkä. Se euro ei tule kotiin ensi viikolla tai ensi kuussa välttämättä. Siihen menee aikaa. Nyt ollaan aloitettu se matka ja meidän vahvuuksista, eli täältä meidän alueelta syntyvistä, tästä maaperästä nousseita asioita, katsotaan, että miten me voitaisiin niillä erottautua tuolla maailmassa.
Tässä on listaa. Luonnon ääriolosuhteet. Ylhäällä puhdas ilma tutkitusti maailman puhtain. Täällä on puhdasta lunta, puhdasta jäätä, puhdas maaperä. Täällä on kylmää. Suomen pakkasennätys 99 vuonna -51,5 Kittilän pokassa. Mitä sille voidaan tehdä niin, että siitäkin olisi meille hyötyä? Täällä on näköjään timeri päällä. Menee jo seuraava. Pimeitä alueita. Meillä oli kaamos. Tai on kaamosaika. Miten pimeä voi? Voidaanko sitä jotenkin hyödyntää, kun kaupungin valosaasteet on kaukana? Vastakohta sille, yötön yö. Silloin kun aurinko paistaa, niin ei lopu ei milloinkaan. Ja on voimakasta valoa ja tekee meidän marjoille jotakin. Todella rikkaita arvoja. Hiljaisuus. Joillakin saattaa ihan käydä korva, että kuuntele. Ei kuulu, ei mitään. Vaikuttavin nuotti voi olla, oliko Mozart, joka sanoi, että hiljaisuus. Luonnon voimakkaat värit, ruska esimerkiksi. Me, jotka täällä asutaan, niin mehän katsotaan elokuvaa koko ajan. Luonto vaihtaa väriä, meillä on 8 vuoden aikaa, jotka täällä pyörii. Aika hieno. Puhdas keruualue, luonnontuotteet ja puhdas vesi. Mitä näistä yhdistämällä voisi tulla mieleen? Tunturi-Lapin innovaatioympäristö. Alueellisen kilpailukyvyn ja elinvoimaisuuden kehittäminen pandemian jälkeisessä maailmassa vaatii uuden yritystoiminnan mahdollistamista, aktiivista kehittämistä ja uusien yritysten houkuttelua. Uutta yritystoimintaa haetaan. Voiko tulevaisuudessa jotkut näistä ääriolosuhteista kääntyä euroiksi sillä tavalla, että niiden kanssa valmistetaan jotain. Ja niistä syntyy meille markkinaetua muualle maailmaan nähden. Sitten kun näitä laitetaan yhteen, voi syntyä alueellinen innovaatioympäristö, jossa myös opitaan toisilta ja mennään eteenpäin. Tutkittua tietoa luonnon olosuhteisiin liittyen. Tämä on se vaihe, joka on nyt tässä ensimmäisessä hankkeessa tehty. Asiantuntijahaastatteluita, tutkimustietokantoja, kerätään mitä täältä löytyy, mitä näistä aiheista on kirjoitettu lehdissä tuolla tutkimuksissa tehty. Kaikki nämä kerätään. Ja nämä on meidän käytössä sitten tämän hankkeen jälkeen. Äärimmäisiin luonnonolosuhteisiin pohjaavat tuotteet, palvelut, yhteistyömuodot. Se kun yhdistetään tämä tutkittu tieto ja tulevaisuustieto, niin saadaan äärimmäisiin luonnonolosuhteisiin pohjaavia tuotteita, palveluja ja yhteistyömuotoja. Me ollaan järjestetty tämmöisiä innovaatio- ja verkostoitumistapahtumia jo muutama, ja on pikkasen erilaisia kuin mihin joskus on totuttu. Ensimmäinen, Näkkäläjärvellä Enontekiöllä huhtikuu viime vuonna. Teemana lumi, jää ja kylmyys.
Jokaiseen innovointi- ja verkostoitumistapahtumaan ollaan hankittu asiantuntijoita, jotka niistä tietää enemmän. Ja pyydetty heiltä alustusta siihen aiheeseen. Sitten meidän tulevaisuuden tutkijat ovat myös perehtyneet ja haastavat meitä sitten siellä innovointitapahtumissa siihen, että päästään asiassa pidemmälle. Poron taljoilla pilkittiin, tämän nimi oli Skutsiin pilkillä. Pilkittiin ja ideoitiin, mitä kaikkea lumesta, jäästä ja kylmyydestä voidaan saada aikaiseksi. Seuraava. Nyt varmasti olisi, tuntuu ja näyttää siltä, että olisi kannattanut olla mukana. Todellakin. Muoniossa elokuussa 22 teema puhdas keruualue ja luonnon voimakkaat värit ja fokuksena luonnontuoteala. Siellä on kuulkaa Rituja, Kaisakylä, Kaila ainakin ja Riippumatoissa ja Hanna Lakkala kyselee sieltä. Ei huono hetki niin kuin innovoida. Miekin harvoin pääsen niin kuin semmoiseen painottomaan tilaan, niin tuossa kohtaa oli semmoinen olo, että aivan, tämä on tällaista. Jerisjärvi, helmikuu 23. Todella pimeää. Aiheena oli pimeää menoa. Ei näy, ei mitään. Sitten kun laitettiin joku lamppu välillä sinne, niin oli, että oi, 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 laita pois, oiko silmiin käy niin kovasti, että Mitä pimeydestä voisi olla meillä etu? Neljäs. Mentiin Enontekijön hettaan teemana hiljaisuus ja luonnon äänimaailma. Teeman, tämä nimi oli Ääni äänelle. Meillä oli kansainvälisiäkin, tässä on kansainvälisiä vieraita meidän työpajoissa, tai anteeksi, innovointi- ja verkostoitumistapahtumissa, kun ei työpajoja haluttu käyttää. Ja oli muun muassa, hetkinen, minkäs palkinnon se voitti tämä Kaulasen, Jorma voitti Jussi-palkinnon. Niina Brandt oli mukana siellä. Juuri saapui paikalle tuossa edellisen tauon aikana. Hiljaisuus ja luonnon äänimaailma. Joonas Martikainen kertoi hiljaisuusfestivaalista. Just viime viikonloppuna oli Kaukosessa. Ja nämä oli kuulkaa syvällä siinä aiheessa. Ja ovat edelleen. Minkälaisia hiljaisuuksia on olemassa? Voi kun tietäisit. Ei ole vaan yhtä hiljaisuutta. On monenlaista. Mitä tapahtuu ennen hiljaisuutta? Silläkin on merkitystä. Mielettömiä. Ja vielä yksi. Tässä kuussa oltiin Sirkkajärvellä teema luonnon parantava voima. Lautalla veden päällä. Aivan jälleen kerran tuota mentiin niin syvälle luonnon parantavassa voimassa, että enpä tiennytkään, mitä kaikkea luonnosta voidaan tehdä muutakin kuin sitä, mitä me laitetaan suuhun. Vaikka ja mitä. No nämä ideat kaikki sitten kootaan Riippumattomiittingistä, puhdas keruualue, luonnon voimakkaat värit, fokus, luonnontuoteala on tässä. Uudet palvelut ja tuotteet, uudet yhteistyömuodot, ongelmat kautta haasteet ratkaistaviksi. Tähän ei tarvitse tuota nyt nähdä, teidän tietää, tärkeintä on tietää se, että nämä kerätään yhteen ja tulee olemaan Tunturilapin kehityksen ja Leaderin nettisivuilla linkit, jonne tänne sitten pääsee. Miten me jatketaan? No eihän tämä tähän jää. Me ollaan haettu jatkohanketta
Tämän ensimmäisen hallinnoi Tunturilapin kehitys ja Leader oli siinä osatoteuttajana ja tulevaisuuden tutkimuskeskus, joka on Turun yliopiston alaisuudessa. Nyt päätettiin niin, että vaihdetaan rooleja niin, että Leader on se, joka hallinnoi tätä seuraavaa hanketta, jos se saa rahoituksen. Tätä tapahtumaa pidettäessä emme ole vielä siitä tietoa saaneet. Toivottavasti siinä vaiheessa, kun tallennetta katsotaan, niin voidaan sanoa, että tulihan se sieltä. Siinä muun muassa tehdään innovointipolun pilotointia. Alueellisen TKI-ympäristö- ja verkoston kehittämistä. Siellä on täällä on yksittäisiä yrityksiä, jotka menee jo tosi kovaa ja tosi voimakkaasti eteenpäin ja kaipaa sitä, että hei, asiakkaat kysyy meiltä uutta. Mitä uutta tänä vuonna? Mitä uutta? Tämä on suora lainaus. Hienoa, että tämmöisiä järjestää joku, joka aattelee meitäkin. Mitä me voidaan niille kertoa? Ja niissä innovointitapahtumissa yrittäjien ei ole tarvinnut kertoa meille, että nyt minä sain idean ja tämmöisen minä teen. Vaan me ollaan päästetty heidät innovoimaan siinä heidän omassa toimintaympäristössään. Ja tässä jatkohankkeessa viedään sitä innovointipolkua eteenpäin. Ja samalla kehitetään alueellista TKI-ympäristön ja verkoston kehittämistä. Semmoinen meininki on ollut Vyne-hankkeessa, eli Whenever You Need Extreme-hankkeessa. Nyt tehdään niin, että pidetään pieni tauko ja sen jälkeen lähdetään kiertämään näitä pisteitä. Rastilla löysitte jotain semmoisia, mihin mahdollisesti jatkatte sitten tämän jälkeen jostakin ideasta kiinni ja näin. Nyt ollaan lähdössä tulevaisuusmatkalle. Ja silloin kun tämä aarrearkun avaamista pohittiin, että ketä tähän nyt kaveriksi tohtii kysyä, kun eihän sitä tiedä, mitä sillä matkalla oikein tulee eteen. Niin tulevaisuuden tutkijat on aivan äärimmäisen hyvä valinta. Meidän johtava futuristi on täällä tänään, Hanna Lakkala. Vau, mikä sanot. Kiitos. Olen nähtävästi johtava futuristi, ainakin Lapin kontekstissa tai ainakin Länsi-Lapin kontekstissa, kiitos. Hanna Lakkala tosiaan, projektipäällikkö ja asiantuntija tulevaisuuden tutkimuskeskukselta. 10 vuotta kohta ollut Tutu-keskuksella töissä. 3 vuotta sitten muuten takaisin pohjoiseen, eli läntisessä Lapissa on vaikuttanut viimeiset 3-4 vuotta. Eikä ole tarkoitus etelää enää muuttaa. Mutta ajattelin vielä tänään teidät tulevaisuusmatkalle, eli turvavyöt kiinni, nyt lähtee lentoon. Minä aion puhua 3 asiasta. Tulevaisuuden tutkijoilta kysytään varsinkin näin nopean muutoksen ja monen kriisin aikana tästä aikakaudesta ajasta, jota eletään, niin minä ajattelin aloittaa sillä. Katsotaan vähän systeemitason perspektiiviä tähän aikaan, mitä tulevaisuuden tutkimus voi kertoa tästä ajasta, mitä me eletään. Ja koska tämä tapahtuma on osa Lapin vihreää viikkoa, mikä oli itse asiassa viime viikolla, mutta olemme osassa tapahtumaa, ja nämä Vyne-hanke ja puhtaan ilman hankkeet liittyy luontoon, luontosuhteisiin ja
vihreään siirtymään, niin otan tämän myös mahdollisuutena tuoda vähän perspektiiviä tähän vihreään siirtymään, mikä on kovassa vauhdissa Lapissa, ja vähän haastaakin tätä vihreää siirtymää ja tätä hypetystä, mikä on meneillään. Ja lopuksi vähän mahdollisuuksien tarttumisesta ja vähän alustuksena myös sitten paneelille, mikä tämän jälkeen tulee. Yleensä me tulevaisuuden tutkijatkin työssämme enimmäkseen tehdään ennakointia, mikä on tämmöistä pariin, ehkä korkeintaan 5 vuoden strategista työskentelyä. Ja tätä tekee yksi jos toinen organisaatio nykyään, ja hyvä niin. Mutta nyt haluan lähteä tosiaan tuonne systeemitasolle vähän kauemmas tutkimaan tulevaisuuksia ja haastamaan tulevaisuusajatusta, ettei jää enää tähän lähivuosille pyörimään, vaan katsotaan systeemitasolla, missä me ollaan menossa ja mitä mahdollisesti on tulossa. Eli nyt haluan revitellä, kun saan sen mahdollisuuden. Mikä on tulevaisuuden tutkimuksen rooli? Nämä on minun omia sanoja. Minun mielestä meidän rooli on herätellä, esittää kysymyksiä, laajentaa horisonttia. Eli me ei tule nyt viemään teitä tulevaisuusmatkalle. Me en anna suoria vastauksia, mihin me ollaan menossa, mutta minä haluan herätellä teitä, tuoda ehkä uusia näkökulmia, uusia perspektiiviä teidän omaan ajatteluun ja omaan toimintaan. Eli aikakausi, jota eletään. Minä lähden liikkeelle ensin 2000-luvun alusta. Minä olen itse 40, täällä on varmaan minun ikäisiä useampi. Ja kun puhuu oman ikäisten kanssa ainakin, niin muistan sen 2000-luvun alun sen fiiliksen, semmoinen naivi ajattelu, että maailma on valmis. Ja maailmahan oli meille auki. Se on se minun ikäpolven kokemus ainakin ollut 2000-luvun alussa, kun lähdettiin opiskelemaan. Oli Erasmus-vaihdot ja maailma auki fiilis ja reppureissaus. Minä olen Ruotsissa opiskellut, Haaparannassa syntynyt, niin kaksikielisenä oli helppo lähteä Ruotsiin opiskelemaan. Ruotsissahan 2000-luvun alussa alettiin ajamaan puolustusvoimia alas, koska mihin me sitä tarvitaan? Maailmahan on valmis, mehän ollaan turvassa. Eli tämä 2000-luvun alku on minusta jotenkin hauska esimerkki tässä ajassa siitä, että miten naiviksi me välillä mennään, kun ei ole mitään isoja kriisejä meneillään, elämä on helppoa. Ja ehkä Francis Fukuyaman kirja saattaa joillekin olla tuttu, Historian loppu niminen kirja 90-luvulta. Ja onkohan hän filosofi vai minkälainen ihminen onkaan. Tämä kirjahan, tai hän väitti kirjassaan, että Neuvostoliiton kaatumisen jälkeen niin länsimainen liberaali demokratia ja kapitalismi ovat voittaneet. Ja englanniksi hän kirjoitti näin, että käytännössä nyt ei tule olemaan enää mitään semmoisia systeemitason kriisejä tai suuria poliittisia tai kulttuurisia muutoksia, että maailma on valmis. Että tämä kuvaa sitä 2000-luvun alkua, ainakin minun sukupolven kokemus on ollut tämä. Mutta tässä ollaan viime vuodet eletty yhtä kriisiä toisen perään. On monta yhtäaikaista kriisiä ja paljon muutosajureita. Muutosajurilla tarkoitan esimerkiksi vihreää siirtymää, mikä juontaa juurensa ilmastokriisistä, energiakriisistä, geopoliittisista kriisistä. Eli on paljon yhtäaikaisia isoja kriisiä, jotka johtaa isoihin muutoksiin. Tämä on ne ajat, mitä me ollaan eletty nyt viime vuodet ja tullaan varmasti elämään seuraavat vuodet myös. Ja nämä kaikki myös linkittyy toisiinsa. Ja on tärkeää muistaa, että vaikka meistä tuntuu, että pandemiassa tämä kaikki helvetti lähti liikkeelle, niin ei se niin ollut, vaikka se niin voisi tuntua. Että kyllähän on vuosia ollut merkkejä ilmassa kaikista näistä. On puhuttu pitkään ilmastokriisistä ja biodiversiteettikriisistä. Pandemiastakin oli pitkään viitteitä. Geopoliittisista kriisistä on ollut pitkään viitteitä. Mutta nyt ne on niin kuin lähiaikoina tuntuu, että kaikki ovat sitten jotenkin kärjistyneet yhtä aikaa. Ja kriisiajathan on aina muuttanut yhteiskuntia, jos me katsotaan historiaa. Ja ne pakottaa meidät miettimään yksilötasolla, aluetasolla, yhteiskuntien tasolla, että mikä muuttuu ja toisaalta mikä ei muutu. Mikä on se, mihin me voidaan vaikuttaa tai mihin meidän pitää sopeutua. Ja se, mikä on tärkeää, kun puhutaan tänäänkin TKI-toiminnassa, mihin me voidaan, mitä mahdollisuuksia näissä muutoksissa on. Muutoksissahan on aina myös mahdollisuuksia eri tasoilla. Ja tässä yhteydessä on mielenkiintoista kulkata vähän, että mitä historia voi kertoa tulevaisuudesta. Vaikka me katsotaan tulevaisuuteen, niin on hyvä myös ymmärtää,
että mitä historiassa on kerrottavaa tästä ajasta. On paljon tutkijoita, eri alojen tutkijoita, jotka tutkii tämmöisiä historian syklejä. Ja yhteiskunnassahan on omat syklinsä, on talouden syklejä, teknologian syklejä, kulttuurin syklejä. Ja luonnolla on omat syklinsä. On pitkän aikavälin ja lyhyen aikavälin syklejä. Että katsottiin me sitten luontoa tai yhteiskuntaa, niin on tiettyjä rytmejä, erilaisia rytmejä, mutta niiden aaltojen, voi miettiä aaltoina niitä rytmejä, ne rytmi toistuu, mutta niiden sisältö muuttuu. Ja samaa voidaan miettiä nyt, kun ollaan uuden äärellä, että mikä se seuraavan aallon sisältö on. Ja yhtenä esimerkkinä historian syklistä, tämä tuli tuossa talvella vastaan Ylen sivulla tämä artikkeli, Helsingin yliopiston kosmologian emeritusprofessori Kari Enqvist kirjoitti, että elämme historian murroskohdassa eikä paluuta entiseen ole. Ja tässä artikkelissaan hän oli identifioinut, tunnistanut tämmöisen 25 vuoden syklin. Ja hänen mielestään, tai mitä hän oli huomannut, että murtokohdan jälkeisen uuden normaalin saavuttamiseen on yleensä mennyt 25 vuotta, eli uusi sukupolvi. Ja hän listasi esimerkkeinä ensimmäisen ja toisen maailmansodan väli, joka kesti 25 vuotta. Sodan päättymisestä Berliinin muurin pystyttämiseen meni 25 vuotta. Saman verran kului muurin kaatumiseen ja niin poispäin. Ja tässä artikkelissa hän kirjoitti myös liittyen tuohon Ukrainan sotaan ja siihen, että meillä on mennyt välit Venäjään, että menee vähintään se yksi sukupolvi ennen kuin meillä palautuu ne suhteet sinne Venäjään. Mutta oikeastaan se sykli, mistä haluaisin puhua vähän enemmän, on tämmöiset Kondratjevin aallot. Minun kollega Markku Vilenius aikanaan tutki näitä aaltoja ja näiden aaltojen pohjalta katsoi tulevaisuuteen, että mikä on se seuraava aalto, mihin me mennään. Eli tämä on niin kuin alun perin taloustieteen tämmöinen kehitysaalto. Eli talouden kehitystä kuvaava aalto, joka linkittyy teknologiseen kehitykseen ja sitä kautta yhteiskunnalliseen muutokseen. Ja nämä syklit on ollut 40-60 vuoden mittaisia syklejä, kun me katsotaan historiassa taaksepäin. Ja ne syklit on aina alkanut sillä, että tulee uusi teknologia, jotka läpäisee sosiaaliset rakenteet, mikä tarkoittaa sitä, että ne otetaan käyttöön, niin se tulee osa meidän arkea. Tuottavuus alkaa yhteiskunnassa kasvamaan ja tulee talouden nousukausi. Kunnes jossain vaiheessa ennemmin tai myöhemmin nämä investoinnit ja niissä saadut voitot alkaa pienenemään ja jossain kohtaa mennään kohti taantumaa ja lamaa. Ja sitten alkaa tämmöinen uusi kehityksen aalto. Ja tämän sykliteorian, sykliajattelun mukaan, niin me ollaan nytten kuudenteen aaltoon menossa, tai me on kuudennen aallon alussa ollaan nytten. Eli tässä on tunnistettu eri teknologiat. Ensin eka aallossa oli höyrykone teollisen vallankumouksen alussa. Sitten on ollut lama-aikoja, sitten on tullut rautatie- ja terästeknologia, sähköistymen kemikaalit, auto- ja petrokemikaalit, digitaalinen teknologia. Ja nyt me ollaan tuon älykkään teknologian alussa. Ja noiden kaikkien aaltojen pohjalla ollaan käyty kriiseissä. Eli niistä on lähtenyt myös liikkeelle sitten jotain uutta, uudenlaista yhteiskuntaa. Eli kuudes aalto. Eli me ollaan niin kuin tämän kuudennen aallon alkua eletty tässä jonkin aikaa. Ja tämä Markku Vileniuksen mukaan tämä siirtymä kuudenteen aaltoon alkoi 2008 finanssikriisistä. Ja siinä onkin sitten mietitty ja kysytty, että mikä on sen sisältö ja mihin tämä kuudes aalto meidät yhteiskuntina vie näistä kriisiajoista eteenpäin. Mutta tärkeää on kysyä tietenkin se, tai mitä tulevaisuuden tutkija kysyy, että mihin me viedään se aika, koska me ihmisethän tehdään niitä päätöksiä. Eli miten me rakennetaan yhteiskuntaa seuraavat vuosikymmenet näistä myllerryksen ajoista eteenpäin. Ja silloin meidän pitää katsoa tietenkin talouteen, politiikkaan, ympäristöön, teknologiaan, kulttuuriin ja niin poispäin. Eli systeemitaso, ne pitkän aikavälin muutokset. Ja
ja näiden tämän kuudennen aallon ajureita, eli mitkä asiat vie eteenpäin tätä kuudetta aaltoa, niin yksi niistä on arvojen muutos. Eli materialismin korvaa elämykset, ympäristö, merkityksellisyys ja osallisuus. Ja tämä perustuu tämmöisiin globaaleihin arvotutkimuksiin, joita on tehty. Ja on tärkeää muistaa, että kun meidän arvot muuttuu yhteiskunnassa, niin sillä on vaikutusta siihen, miten me käyttäydytään, miten me eletään, miten me kulutetaan. Eli sillä on suuret yhteiskunnalliset vaikutukset siinä vaiheessa, kun suurten massojen arvot muuttuvat. Ja toinen on tämä uudet teknologiat, missä se käyräkuva kertoikin jo. Eli tulee uusi teknologia, mikä tässä ajassa on, he keinoäly, tekoäly, lohkoketjut, bioteknologia, uusiutuvat ja niin poispäin. Eli älykkäämpi ja resurssitehokkaampi talous olisi tulossa tässä kuudennessa aallossa. Ja kolmantena ajurina, mikä vie meitä eteenpäin tässä ajassa, on just tämä ympäristö- ja ilmastokriisi. Että jotta me ihmiskuntana selvitään, niin meidän pitää toimia. Eli Vileniuksen mukaan nämä kolme asiaa ne, mitkä vie eteenpäin tätä uutta aikakautta, missä me jo eletään. Eli näihin muutoksen aaltoihin, niihin on historiaa, kun katsotaan, niin on sisältynyt arvojen muutosta, poliittista ja sosiaalista turbulenssiakin usein. Ja jotain uutta, uudenlaista yhteiskuntaa on lähtenyt syntymään näistä semmoisista ajoista. Ja tämän kuudennen aallon teorian tai tutkijoiden mukaan, kun me katsotaan eteenpäin, niin kapitalismi tulisi murenemaan ja jokin uusi tulisi korvaamaan sen. Se ei ehkä niin kuin tässä ajassa minun mielestä ainakaan vielä näytä siltä, mutta jos me katsotaan tarpeeksi pitkälle tulevaisuuteen, niin nähtäväksi jää. Ehkä se on mahdollista. Mutta joka tapauksessa tutkijoiden mukaan niin ihmisten ja ympäristön hyvinvointi olisi se, mikä tulisi keskiöön. Ja kapitalismi muuttuisi, murenisi jollain tapaa. Mutta se, mikä me voidaan jo nähdä tänä päivänä, on se, että yrityksiltä vaaditaan jo kasvavissa määrin yhteiskunnallista vastuuta ja vaikuttavuutta. Eli sehän on ihan selkeästi jo näkyvissä. Aika näyttää, tuleeko tuo ensimmäinen tapahtumaan, mureneeko kapitalismi ja tuleeko jotakin uutta sen tilalle. Eli kun uusi ei ole vielä näkyvissä, niin tarvitaan kykyä katsoa tarpeeksi pitkälle tulevaisuuteen. Ja meidän pitää nähdä niitä vaihtoehtoisia tulevaisuuksia. Ja seuraavaksi ajattelin keskittyä tähän vihreään siirtymään ja biodiversiteettiasiaan, mikä linkittyy tietenkin näihin meidän hankkeisiinkin. Eli mikä ja kenen vihreä siirtymä? Pohjoisella alueella on kova pusku nyt tälle vihreälle siirtymälle. Tämä on Lapin kauppakamarin sivulta. Pohjois-Suomi, Ruotsi, Norja suunnittelee kovaa vauhtia yhteisiä toimenpiteitä vihreän siirtymän edistämiseksi. Muiden muassa kaivosteollisuutta ja metsä- ja biotaloutta, vihreää energiaa, myös matkailu on siellä mukana. Mutta kova pusku eteenpäin vihreän siirtymän edistämiseksi. Lapin kauppakamari sanoo, että pohjoinen vie Suomen kohti kasvua ja kirjoittaa muiden muassa, että pohjoisen raaka-aineet ovat avainasemassa vihreässä siirtymässä ja tarvitaan muiden muassa kohtuuhintaista vihreää energiaa. Tässä kartassa näkyy olemassa olevat kaivokset, nuo oranssit ympyrät ja suunnitellut on nuo siniset. Sitten on tietenkin valtauksia siellä sun täällä. Ja kaivostoiminnan tulevaisuus näyttää lupavalta. Ja Suomi on Euroopan houkuttelevin toimintaympäristö kaivosalan investoinneille. Ja sillekin on varmasti syynsä. Lapin tuulivoimaselvitys viime vuodelta. Siinä näkyy potentiaalinen suunniteltu ja tekeillä oleva tuulivoima. Ja tämähän linkittyy tietenkin suoraan vetysuunnitelmiin. Vetyhypetystäkin on ilmassa. Ja kuten nähdään, niin jos nämä vetyputket toteutuu, niin ne menee sinne Ruotsin kaivoksille ja Perämerelle, mutta tuonne Keski-Eurooppaan asti. Metsä ja biotalous on nähtävästi osa myös vihreää siirtymää.
Kemissä avataan kohta uusi biotuotetehdas, sellutehdas, joka avautuessaan nielee 9 junaa ja 180 rekkakormaa puuta per päivä. Ja metsäjohtaja sanoo, että iso lisäys nyt jo suhteellisen korkean puun käyttöön. Ja sitten minähän Venäjän raja on sulkeutunut, eli Venäjältä ei ainakaan nosteta puuta, eli täältä varmaan tarvitaan enemmän Lapista. Eli noita kun käy läpi, niin itsellä ainakin lappilaisena ja tulevaisuuden tutkijana ja maantieteilijänä herää ajatus siihen, että mikä tässä on vihreää siirtymää ja minkälaista vihreää siirtymää me halutaan. Ja kävin kurkkaamassa, tsekkaamassa ihan ympäristöministeriön sivulta, että mitä vihreä siirtymä tarkoittaa, koska mulla on vähän mennyt sekaisin tässä kaikessa, että mikä on vihreää siirtymää ja mitä se ei ole. Vihreällä siirtymällä tarkoitetaan muutosta kohti ekologisesti kestävää taloutta ja kasvua, joka ei perustu luonnonvarojen ylikulutukseen ja fossiilisiin polttoaineisiin. Kestävä talous nojaa vähähiilisiin sekä kiertotaloutta ja luonnon monimuotoisuutta edistäviin ratkaisuihin. Kuulostaa hyvältä ja tätä me tarvitaan. Mutta minun mielestä tuo ei välttämättä tuo viimeinen lause tällä hetkellä pidä paikkaansa, jos seuraan uutisointia ja kaikkia suunnitelmia. Eli mitkä nämä vihreän siirtymän vaikutukset? Näistä puhutaan minusta liian vähän tällä hetkellä. Se muu maankäyttö, porotalous, matkailu, paikalliset asukkaat, luonnon monimuotoisuus ja myös ne äärimmäiset luonnonolosuhteet, mitä puhtaan ilman hankkeessa ja Vynessä pusketaan eteenpäin ja koitetaan kääntää voimavaraksi. Eli on tärkeää kysyä tässä ajassa, että missä meillä on tulevaisuudessa puhtaat vedet, hiljaisuus, luonnon äänimaailma ja niin poispäin. Itse kaipaan enemmän tätä keskustelua. Me tarvitaan vihreää siirtymää siinä muodossa, kun ympäristöministeriökin kirjoittaa minun mielestä, mutta meillä puuttuu se kriittinen keskustelu. Ja tässä on nämä luonnon äärimmäiset olosuhteet. Missä muodossa meillä näitä on tulevaisuudessa? Jos me nyt kovaa vauhtia pusketaan ilman mitään keskustelua ja kyseenalaistamista vihreää siirtymää eteenpäin. Eli onko meillä nyt riski, että me hypätään vähän niin kuin ojasta allikkoon, meillä on tämä utopia vihreässä siirtymässä, joka meidät pelastaa nyt kaikelta, mutta johtaako se dystopiaan, eli johtaako se sitten luonnon monimuotoisuuden romahtamiseen tämän vihreän siirtymän hurmassa? Ehkä siellä on jotain tässä välimaastossakin toki olemassa. Lapin kansan päätoimittaja kirjoitti talvella siinä mielessä ilahduttoman jutun, että on tervetullutta, että meillä tulee vähän kyseenalaistavaakin tekstiä kaiken huuman keskellä. Ja tämä artikkeli käsitteli vetyä, että vety on bulkkia, kuten Suomen perinteinen vientituote sellu. Ja se kiinnostava tässä oli tämä. Keskiseen Eurooppaan ei mahdu merkittävää määrää tuulivoimaloita, joten EU:n energiakatseet ovat siksi kääntyneet harvaan asuttuun Pohjolaan. Näissä visioissa Suomessa tehdään tuulisähkön avulla vetyä, jolla ruokitaan muun Euroopan energianälkää. Tällaisen tulevaisuuden kuva on syytä kavahtaa. Haluammeko Suomen tai Lapin, jossa kaikkialla maisemaa hallitsevat tuulivoimaloiden lavat ja suurjänniten johdot, jääkö muulle maankäytölle ja elinkeinoille tilaa? Haluammeko olla maa, joka vie polkuhintaista energiaa saksalaisen jalostavan teollisuuden tarpeisiin? Minusta tämä olisi tervetullut ja tärkeä keskustelu tähän vihreän siirtymän huumaan. Minä olen itse alun perin maantieteilijä taustalta, niin maantieteessä on tämmöinen keskusta-periferia-käsite. Keskusta, on se sitten Helsinki tai Keski-Eurooppa, on se, mikä saa periferiasta hyödyn. Eli periferiassa meillä Lapissa on ne resurssit. Eli halutaanko me jäädä resurssiperiferiaksi? Toisaalta varmaan jokainen lappilainen oli vähän myhäilevä, kun tämä artikkeli tuli Hesarissa pari viikkoa sitten, että hahaa, vihdoin ne etelässä tajusivat, että täällä tapahtuu jotain. Pohjoisessa tulee kova vauhti ja uusi etelä. Ehkä näinkin. Ehkä periferia siirtyy muualle ja me ollaan keskusta kohta. Mutta siinäkin tapauksessa, että tämä saattaisi hivellä meidän korvia, että vihdoin Helsingissä tajuisi jotain, niin meidän tulee kuitenkin kysyä itseltämme, että
minkälaista vihreää siirtymää me täällä halutaan ja kenen ehdoilla se tapahtuu ja miten me vältytään jäämästä resurssiperiferiaksi. Eli millaiset vihreät siirtymät? Itse kaipaan niitä vaihtoehtoisia vihreitä siirtymiä. Keskustelua vaihtoehdoista, sitä pitkän tähtäimen keskustelua. Ei katsota vain muutamaa vuotta eteenpäin, vaan oikeasti mietitään, mitä me halutaan. Että ei mennä ojasta allikkoon. Että mitä me tällä vihreällä siirtymällä, mitä me saadaan tänne Lappiin ja toisaalta mitä me menetetään. Eli ei jäädä resurssiperiferiaksi. Tässä viikko sitten muistaakseni tuli tällainen ilahduttava artikkeli vastaan. Sitran yliasiamies Jyrki Katainen sanoo luontokadon nousemaan 5 vuoden sisällä ilmastonmuutoksen kokoiseksi poliittiseksi ja taloudelliseksi kysymykseksi. Eli jos me nyt pusketaan ensin tämä ilmastonmuutos ja vihreä siirtymä sen nojalla eteenpäin täyttä vauhtia ja sitten 5 vuoden päästä tämä luontokato onkin se luontokadon estäminen onkin se business, niin ollaanko me menty liian nopea eteenpäin, jos me voidaan alkaa niin kuin hyödyntämään näitä luonnon äärimmäisiä olosuhteita ja saamaan niistä enemmän rahaa, jos tämä toteutuu. Ja tämä olisi artikkeli, että luonnolle pitäisi laskea rahallinen arvo, sanoo Sitra. Ja kun kapitalismissa ainakin toistaiseksi elämme, niin ehkä se on se keino, millä me nyt saadaan sitä luontoa säästettyä. Mutta voiko luontoa hinnoitella sitten loppupeleissä kuitenkaan? Aina on joku suuryritys, jolla on tarpeeksi rahaa maksaa vähän sakkoja. Niitä esimerkkejä maailmalta paljon. Ja miten muuten säilyttää luonnon monimuotoisuus, jos ei tämän kapitalismin avulla, eli hinnoittelemalla luonto? Ja jos palataan hetkeksi tuohon 6. aallon ajuriin, missä mainittiin, että kapitalismi murenee ja jokin uusi korvaa sen. Ja ihmisen ja ympäristön hyvinvointi tulee keskiöön. Ja nämä tutkijat väittävät, että kapitalismissa siirrytään johonkin, jota he kutsuvat kollaboratismiin. Mitä he sitten onkaan. Mutta jos ei kapitalismi pelasta meidän luonnon monimuotoisuutta, näitä luonnon ääriolosuhteita, mitä meillä täällä on, niin miten sitten? Miten ne säilytetään, jos se kapitalismi olekaan se vastaus? Jos palataan vihreään siirtymään, niin siinä sanotaan muiden muassa, että joka ei perustu luonnonvarojen ylikulutukseen. No me jokainen tiedetään, että ihan jokainen meistä tällä hetkellä elää yli näiden rajojen. Me eletään ylikulutuksessa jokainen varmaan tällä hetkellä. Eli miten luontosuhdetta voisi muuttaa? Meidän on pakko muuttaa meidän luontosuhdetta, jotta me kohdellaan luontoa eri tavalla. Miten luontosuhteemme voi muuttua kriisiaikojen ja tämän uuden syklin myötä? Eli tässä 6. ajassa, 6. aallossa, vai voiko? Ja tässä yksi mielenkiintoinen perspektiivi tähän keskusteluun on tuommoinen tulevaisuusperintökäsite, mitä kollegani Katriina Siivonen tutkii. Hän yhdistää kulttuuritutkimusta kestävyystutkimukseen ja tulevaisuuden tutkimukseen. Eli voisiko meidän luontosuhde muuttua? Voisiko se olla se tapa, millä me voidaan elää kestävemmin? Ja arvot ja ihmisten asemoituminen luontoon, ne on kulttuurillisia ilmiöitä. Ja kulttuuriset ilmiöt, ne on ne, mitkä vaikuttavat meidän tapoihin toimia maailmassa. Eli me tarvitaan hänen mukaan tämmöinen perustava kulttuurinen ja maailmankuvan muutos. Eli kulttuurinen kestävyysmurros, jotta me saadaan kestävä luontosuhde. Eli nähdään itsemme myös osana sitä luontoa. Ja kulttuurihan ei ole staattinen, vaan se on jatkuvaa muutosta. Eli voidaan miettiä että kulttuuria niin kuin virtana, jatkuvana virtana, että mitä arvoja, tapoja ja taitoja siellä on, mitä viedään eteenpäin seuraaville sukupolville.
ja toisaalta mitkä on ne asiat, ne arvot tai tavat tai taidot, mitkä tippuu pois siitä kulttuurin virrasta tai mitkä joutuakin tippua pois, niin kuin ylikuluttaminen. Ja toisaalta mitä uutta syntyy tai mitä uutta me voidaan tietoisesti synnyttää tähän kulttuurin virtaan, jotta meillä olisi kestävämpi luontosuhde. Eli tulevaisuusperintö on aineetonta kulttuuria ja siihen perustuvaa elävää perintöä, tiedot, taidot, tavat, joilla me rakennetaan kestävää tulevaisuutta. Eli kysytään, että millainen tulevaisuusperintö auttaa luomaan kulttuurisesti merkityksellisiä taitoja tämän kestävyysmurroksen tekemiseksi. Ja luontosuhde, se on yksi sitä. Luontosuhteemme on osa kulttuuria. Eli jos kysyt itseltäsi, minkälainen luontosuhde sulla on ja mistä sinä olet sen perinnyt? Näetkö sinä itse osana luontoa vai onko luonto sinusta ulkopuolinen? Sehän määrittää paljon sitä, miten sinä toimit luonnon suhteen, luonnon resurssien suhteen. Eli miten me annetaan kestävä luontosuhde tuleville sukupolville ja miten nähdään itsemme osana luontoa tai miten me kohdellaan luontoa. Sehän tulee meidän luontosuhteesta, eli kulttuurista ja arvoista. Eli tulevaisuusperintönä tämmöinen vahva luontosuhde, ekologisesti kestävä elämäntapa ja ehkä sitä kautta nämä äärimmäiset luonnonolosuhteetkin pystyisi säilymään ajan kanssa, jos ei se kapitalismi ole se vastaus niiden säilyttämiseen. Näin. Muutama sana vielä ennen paneelikeskustelua mahdollisuuksien tarttumisesta. Eli tarvitaan tosiaan sitä kykyä katsoa tarpeeksi pitkälle yhdessä, jotta voidaan tarttua niihin mahdollisuuksiin. Ja kun puhutaan näissä hankkeissakin, puhutaan myös TKI-toiminnasta aluetasolla, niin sehän on nimenomaan mahdollisuuksiin tarttuminen on siinä tärkeää. Eli tässäkin yhteydessä olisi hyvä ymmärtää sitä aikakautta, mitä me eletään, ja miettiä, mihin me ollaan menossa ja mihin me halutaan mennä, ja pyrkiä katsomaan vähän pidemmälle kuin muutama vuosi eteenpäin. Ja se oli hyvä, mitä itse asiassa Antti, missä hän on, sanoi tässä alussa, että Harriniva on ollut olemassa 50 vuotta, ja nyt katsotaan 50 vuotta eteenpäin. Että niinhän se pitää just ollakin. Jos halutaan olla olemassa 50 vuoden päästä, niin pitää pyrkiä katsomaan sinne asti. Ja tulevaisuuden tutkijat kyllä pistyvät heti korvaan. Mutta mikä on se uusi yhteiskunta, mitä kohti ollaan menossa ja mitä ne mahdollisuudet siellä on? Eli semmoinen tulevaisuusajattelun vahvistaminen myös aluetasolla. Kun puhutaan innovaatiotoiminnasta, alueellisesta innovaatioympäristöstä, niin tämä on minun mielestä yksi lähtökohtia, että hahmotetaan se tulevaisuus ja myös niin kuin nykyisyyden, menneisyyden, tulevaisuuden vaikutus toisiinsa. Ja tämmöinen tulevaisuustietoisuus, sillä on 5 ulottuvuutta. Eli tarvitaan valmiutta käsitellä tulevaisuustietoa, eli hahmottaa sitä tulevaisuutta sen oman toiminnan ohjaamiseksi. Tarvitaan just tätä aikakäsitystä ja perspektiiviä, mistä puhuin aluksi. Kykyä katsoa pitkälle tulevaisuuteen ja ymmärtää menneen, nykyisyyden ja tulevien toimien väliset suhteet. Tarvitaan toimijuutta. Miten omat vaikutusmahdollisuudet nähdään ja kuinka pitkälle uskotaan oman kykyyn vaikuttaa tulevaisuuteen ja ryhtyä toimiin niiden toteuttamiseksi. Ja se systeemitaso, mistä puhuin aikaisemmin myös, miten eri järjestelmien tai alueellisten verkostojen väliset suhteet hahmotetaan ja minkälaisia yhteyksiä kyetään tunnistamaan siellä ja ottamaan huomioon siinä toiminnassa. Vastuullisuus, mistä puhuin kanssa aikaisemmin, sen oman roolin hahmottaminen suhteessa muihin ja kuinka pitkälle me ymmärretään sen omien toimien vaikutukset ja tunnetaan vastuuta niistä toimista. Ja kuinka me nähdään ne vaihtoehdot, kuinka systeemi näkee tulevaisuuden mahdollisuudet. Eli ehkä tuota kautta voidaan myös jatkossa hyödyntää
näitä luonnon äärimmäisiä olosuhteita myös tämmöisestä aluekehitysperspektiivistä. Ja toivottavasti nähdä mahdollisuuksia tai ehkä nähdä laajemmin tuo vihreä siirtymä. Ei pelkästään sillä nopealla eteenpäin puskemisella, mitä nyt paljon nähdään, vaan semmoista enemmän keskustelevaa kehittämistä ja pidemmän aikavälin perspektiiviä. Tule minun tulevaisuusmatkaan. Kiitos. Paljon kiitoksia, Hanna. Oli mahtava matka tulevaisuuteen. Nyt tehdään sillä lailla, että pidetään pieni biotauko, kahvia ja pullaa. Sen jälkeen tullaan takaisin ja paneeli saa vuoronsa. Nähdään pian. Keskustellaan niistä aiheista tietysti, jotka tänään on ollut tässä tapetilla, ja kysytään sitten mielipidettä näihin esitettyihin aihepiireihin. Näitä on 4 ja te voitte vapaasti sitten sieltä vastata. Ja sanotaanko näin, että tuossa jo käytiin vähän korvaan kuiskuttelemassa, että mahdollisesti 5. olisi jo tulossa, joten katsotaanpa mitenkä käy. Mutta esitellään ensin. Tehdään sillä lailla, että jos lähdetään vaikka täältä liikkeelle, niin minun vieressäni toisena fasilitaattorina on Johanna Koivumaa, leader Tunturilapista. Ja sitten jos jokainen esittäytyy itse siitä ja kertoo. Äiti on tuolla Light Schools Levillä itse asiassa yrittäjä, ohjelmapalveluja on. Hei kaikki. Esittelinkin jo itseni, mutta Hanna Lakkala Tulevaisuuden tutkimuskeskukselta. Kaisa Kyläkailä, Muonion kunnan VT-kehittämispäällikkö. Pekka Sulokava, virkistyskäyttöpäällikkö Metsähallituksen luontopalveluista tästä Tunturilapin alueelta. Pyry Talvensaari ja Harriniva Hotel Safaris toimari. Marjo Ylipertula, Helsingin yliopiston biofarmasia professori, koulutus biofyysikko ja lomalainen Pallaksella. Kyllä. Hotellin saunasta bongattu. Hän on esimerkki siitä, että miten heittäydytään. Jos saunassa tapaat tulevaisuuden tutkijan, niin totta kai se tuu paneeliin kertomaan, että mitä olet asioista miettinyt. Oikein paljon tervetuloa kaikille ja voitte lopettaa jännittämisen. Tässä on ensimmäinen. Näin hienosti lähtee. Eli vihreä siirtymä, uhka vai mahdollisuus? Eli mitä on vihreä siirtymä? Vielä äsken Hanna Lakkala ja ympäristöministeriön kertomana. Vihreällä siirtymällä tarkoitetaan muutosta kohti ekologisesti kestävää taloutta ja kasvua, joka ei perustu luonnonvarojen ylikulutukseen ja fossiilisiin polttoaineisiin. Kestävä talous nojaa vähähiilisiin sekä kiertotaloutta ja luonnon monimuotoisuutta edistäviin ratkaisuihin. Kuka haluaa aloittaa? Niin voin sanoa lyhyenä jatkona siihen aikaisempaan, että se on sekä uhka että mahdollisuus. Me tarvitaan vihreää siirtymää, jos me mietitään sitä siinä muodossa, kun vaikka ympäristöministeriö sen kirjoittaa auki. Mutta se on uhka, jos me edetään liian nopeaa miettimättä se, että mikä sen hinta loppupeleissä meille on. Eli meidän pitäisi enemmän käydä dialogia siitä, että minkälaista vihreää siirtymää me halutaan Lappiin. Ja silloin se voi olla mahdollisuus. Marjo. Joo, eli ihan mä menisin just tätä samaa viitata, että nyt, että mitä me tarkoitetaan vihreällä siirtymällä, koska niin kauan kuin se on abstrakti käsitys, että kun meillä ei ole tuotteita, että tuotteistetaanko se, otetaanko me täältä näin siellä täältä puhtaasta ympäristöstä, mitä me on nyt juteltu, niitä aineita, määritellään niistä ne arvot. Koska silloinhan me otetaan olemassa olevaa, joka on jo vihreää. Ei se ole enää siirtymä, vaan se on olemassa, mutta se pitää tuotteistaa mun mielestä täällä Lapissa. Tuotteistaminen on meille matkailualan toimijoille aika tuttua. Eli me tuotteistetaan paljon uusia tuotteita, melkeinpä voisin sanoa, että joka kaudelle aina uusia vähintään. Päivi ja Pyry, miltä kuulostaa vihreä siirtymä, uhka vai mahdollisuus teidän mielestä? Ja Marjo puhui tuossa
tuotteistamisesta, niin miten se näkyy niin teille yrittäjille päin? Jos saan aloittaa, niin mä oon sitä samaa asiaa miettinyt, että se on sekä uhka että mahdollisuus. Se kuitenkin se asiakasvirta, mikä meille tulee, elää ihan toisenlaisessa ympäristössä, missä me eletään ja mistä me tuotetaan niitä ohjelmia. Niiden odotukset ja tarpeet on hyvin toisenlaiset, mitkä meidän elämää jo ohjaa. Niin sitten miten me saadaan niitä tuotteistettua heille kelpaaviksi tuotteiksi, niin onkin mielenkiintoista niin, että se on vielä kannattava liiketoiminta. Aika hyvin kiteytetty. Kyllähän tätä on niin kuin meilläkin mietitty ja varmaan ihan komppaan tässä muitakin, että uhka vai mahdollisuus, niin varmaan molempia. Ja oikeastaan niin kuin ehkä tässä semmoisessa niin kuin vauhdilla vihreää siirtymää edistäen monilla aloilla ja ehkä tietämättä, mihin se meidät vie, on sinänsä pelottava ja myös niin kuin matkailun toimintaympäristön ja Lapin luonnon kannalta ja tähän liittyy niin kuin niin paljon isoja asioita, joiden vaikutuksia ei välttämättä sitten tutkita alun alkaen, kun niitä lähdetään sitten tekemään. Että kyllä siinä niin kuin jotain pelkotiloja on olemassa, mutta näen myös sitten totta kai paljon mahdollisuuksia, mitä tässä päivän aikana on tullutkin. Sitten otetaan vähän kuntanäkökulmaa. Lähin kollegani Kaisa. Miten vihreä siirtymä kunnan näkökulmasta? Uhka vai mahdollisuus? No tietenkin julkisena toimijana niin haluan nähdä mahdollisuuden vihreässä siirtymässä niin kuin kokonaisuutena, mutta toki sitten ne keinot, että millä se tehdään meidän kannalta, niin siinä näen pientä niin kuin uhkaa tai ainakin siinä pitää olla tosi tarkkana, että miten se, minkälaisilla niin kuin toiminnoilla ja käytännön teoilla se vihreä siirtymä voidaan saavuttaa, mutta vihreä siirtymä niin kuin asiana mun mielestä on mahdollisuus kyllä. Ja sitten jos ajattelee niin kuin tätä aluetta, että se ympäristöministeriön niin kuin, määritelmä siitä, että mitä on vihreä siirtymä, niin siinä kuitenkin painottuu se ekologinen kestävyys. Ja sitten taas jos ajattelee meidän vaikka niin kuin liiketoimintaa täällä alueella, niin kaikkihan meillä pohjautuu siihen niin kuin luontoon ja ekologisuuteen, mistä tulee sitten sitä taloudellista ja sosiaalista kestävyyttä. Niin siinä mielessä näen, että itse asia on mahdollisuus. Pekka, Metsähallituksen näkökulmasta, miten pukisit sanoiksi vihreä siirtymä, uhka vai mahdollisuus? Olipa hyvä kysymyksen asettelu, jos pitäisi ruveta vastaamaan koko Metsähallituskonsernin puolesta, niin tässä pitää miettiä vastausasetelma uudestaan, mutta jos mä nyt vastaan näin niin kuin luontopalveluiden ja täällä alueella näiden asioiden tiimoilta toimimisen näkökulmasta enemmänkin koko Metsähallituskonsernin puolesta, niin tietenkin uhka vai mahdollisuus on ehkä, voi ideologisesti haastaa, että onko se mahdollisuus niin kuin yleensä vaihtoehto vai jos katsotaan muita historian tämmöisiä murroksia ja siirtymiä, jossa on maataloudessa mitenkään on siirrytty erinäköisiin, niin onko siinä hirveän paljon vaihtoehtoja, jos katsotaan kovin pitkälle tulevaisuuteen. Että aika harva taitaa tällä hetkellä visioida, että on joku muukin vaihtoehto kuin jonkunnäköinen vihreä siirtymä. Mutta että varmaan tässä välivaiheessa tai siirtymävaiheessa tai mikä se sitten onkin, niin pelkona tietenkin on, että roiskuu kun rapataan, että siinä ei ihan kaikki mene niin kuin ihan suoraviivaisesti putkeen. Otetaan seuraava kysymys. Oliko tämä nyt sitten yleisön mielestä, teillä on siellä nyt vihreää ja punainen lappu. Ja nyt Jesse, auta minua, miten tämä meni. Eli jokainen saa päättää, että onko vihreä siirtymä uhka, on vihreä, eikö punainen on uhka ja vihreä on mahdollisuus. Ja nyt voitte vastata. Nostaa molempien kannalla, eli nähtäisikö nyt, että vihreä kuitenkin. Vihreä, kyllä. Hyvä. Kiitos paljon. Mennään seuraavaan. Seuraavaksi täältä aukeaa tämmöinen kysymys panelisteille. Voiko mitatusti maailman puhtaimmasta ilmasta saada seutukunnallisen vetovoimatekijän?
Ja tuota, onko vapaaehtoisia sieltä? On. No niin. Anna. No kun tässä Vellokin puhui aikaisemmin maailman puhtaimmasta innovaatioympäristöstä, niin sehän on ehdottomasti mahdollisuus seutukunnalle lähteä just siinä puhtaan ympäristön, puhtaan ilman avulla viemään eteenpäin sitä imagoa, seutukunta-imagoa, kyllä. Heitän tästä koko seutukunnan kattavan Pallas Yllästunturin kansallispuiston ja muutenkin tuota luontopalveluiden alue kattaa koko tämän seudun, niin mitäs Pekka ajatuksia? Kyllä, voi. Ja on tuohon edelliseen puheeseen viitaten myöskin, että jos tämmöinen vihreä siirtymä on niin kuin, vähän ehkä jossakin asioissa jollekin ihmisille abstrakti, niin mä uskon, että tuolta saralta, eli puhtaudesta ja terveydestä ja niistä saadaan sitten se konkretia siihen, joka vetää sitten vähän henkilökohtaisemmaksi se asia. Miten sieltä Helsingin yliopiston näkökulmasta? Joo, itse mä niin kuin näen tavallaan, että se pitäisi niin kuin ymmärtää myös, että täällä maaperässä niin teillähän on hirveän puhtaat tuotteet ja kaikki. Että jos me mietitään, kuin medikalisoitunut tämä yhteiskunta nykyään on, että vitamiinit otetaan niin kuin purkista, ja jos me ajatellaan, että mitä täällä voisi olla, ja niin kuin mä tuossa heitin, että poronliha, niin se on, Markun kanssa tuli juttua, että se on tavallaan se seleenipitoisuus, joka siinä on, ja vegaanit syö myös poronlihaa tavallaan, että me ymmärrettäisiin se, että me ei syödäkään purkeista sitä, vaan otetaan se ruoan kautta, ja sitä kautta, jos se tulee täältä puhtaasta ilmasta, niin me ei saada niitä muita tavallaan, mitä on esimerkiksi kaloissa nykyään. Ja sitten se, että kun se ei tule yliannostuksena, kun vitamiinejahan tulee hirveästi yliannostuksena, niin kuin lääkkeitäkin, niin ne on kaikki tuolla meidän vesistöissä ja silloin ne on kaikki meidän ravintoketjussa. Mutta tässä me otettaisiin ne niin kuin puhtaasta luonnosta sellaisessa muodossa, että ne imeytymis, kun mä tutkin myös kaikkien aineiden imeytymistä, niin että ne imeytyisi oikealla tavalla elimistöön. Mutta siis ehdottomasti mun mielestä voi ja on, että meidän pitää varmaan niin kuin tehdä tässä töitä yhdessä ja erikseen ja sitä tietoisuutta lisätä ja mitä tullaan sitten niin kuin näihin kaikkiin mahdollisuuksiin, että mihin kaikkialle tätä puhdasta luontoa ja puhdasta ilmaa voidaan niin kuin tuotteistaa ja myöskin muutkin toimialat kestävästi ja kannattavasti sitä hyödyntää ja matkailu myös kestävästi ja kannattavasti täytyy niin kuin kehittää niitä tuotteita ja saada Muonion seutukunta tai puhutaan Tunturilappi niin sanotusti maailman kartalle. Mites Päivi yrittäjänä näkisiksi vaikka niin kuin oman yrityksen vetovoimatekijänä tämmöisen maailman puhtaimman ilman? Tosi tärkeä asia. Meidän yrityksessä otettiin sitä jo tänä vuonna jo ihan asiakaslähtöisesti käyttöön, että ollaan nyt maailman puhtaimmasta ilmasta ja pysähdytään ja hengitetään sitä. Mutta jos ajattelee niin kuin isosti sitä, kun puhuit tuosta ruokien ja luonnonvarojen hyödyntämisestä, jos me mennään koko maailmanlaajuisten ihmisten ruokintaan, niin ei meillä riitä poronliha maailmassa kaikille. Et sit jos me mietitään niin kuin koko maailman tätä ympäristöä ja ekologisuutta, niin se on liian suppea miettiä, että me kaikki syödään sitä puhdasta poroa täältä Vapista. Niin siihen mä tavallaan, että me opittaisiin niin kuin se, että jokainen löytäisi sen omasta maastaan tämän jälkeen sen, että mikä on se ekologinen tapa ottaa hyötyä siitä omasta ympäristöstä ja läheltä, että mä en ole todellakaan tuomassa koko Kiinaa Suomeen, vaan se, että me ymmärrettäisiin, että loppuisi niin kuin se esimerkiksi kanojen antibioottitehoruokinta ja se, että eihän tämä ole musta valkoista, niin kuin Markullekin sanoi, että jos meillä on porotila ja sieltä haetaan niin kuin porotilateurasta, mutta me edelleen tarvitaan ne jalostamot, jotka sitten tekee sitä purkkiruokaa. Eli ei tämä maailma ole mustavalkoinen ja se, että jos me puhutaan matkustusyrittämisestä, niin ehkä me voidaan antaa malleja muualle maailmaan siitä, että miten me otetaan esimerkiksi Perni oli puhtaampi kuin tuossa teidän kuin Pallas, niin tavallaan siellä on myös niin kuin älyttömän hyvä suklaa Sveitsissä, johtuu siitä, että ne lehmät laiduntaa, tai Edinburghissa viski puhtaista vesistä. Eli ei tämä ole niin musta valkoista, mutta se, että me opittaisiin siihen ajatteluun, se on se mun pointti. No otetaanpa vielä sitten Muonion kunnan näkökulma. Olette nyt näitä hankkeita tässä tuota vetänyt, niin mitäs Kaisa näkisit vähän niin kuin ehkä laajemminkin seutukunnalliseen tai kunnan vetovoimatekijänä?
Joo, kyllä ehdottomasti näen, että voi saada seutukunnallisen ja ihan niin kuin valtakunnallisenkin vetovoimatekijän tästä, jos ajattelee vähän niin kuin isommalla pensselillä, että tuossa tuli Eijankin puheessa sitä, että Suomi yleisestikin ehkä niin kuin mielletään tämmöisenä ja onkin niin kuin puhtain ilma maailmassa Suomessa, niin näen, että ehdottomasti kyllä on hyödynnettävissä ja täytyisi enemmän vielä hyödyntää. Ja ehkä vähän tuohon, mitä Hanna tuossa esitteli aikaisemmin, niin kaipaisin ehkä semmoista niin kuin arvokeskustelua, missä näkisin, että se voisi olla tosi iso vetovoimatekijä, että saadaan niitä meidän arvojen mukaisesti käyttäytyviä asiakkaita tänne yhä enemmän, jolloin se määrä ei välttämättä tarvitse olla niin suuri, vaan sitten se voisi tulla niin kuin sen asiakkaan laadun mukana ikään kuin se kannattavuuskin siihen hommaan, että näen sen semmoisen niin kuin arvona ehkä enemmän tässä yhteydessä. No hyvä, sitten annetaanko me yleisön taas? No niin, voiko mitatusti maailman puhtaimmasta ilmasta saada seutukunnallisen vetovoimatekijä, jos olet samaa mieltä, niin vihreää, jos ei, niin punaista. No nyt on yksimielistä porukkaa. Joo, hoksasin tuossa, että jos meillä jää joku oikein hyvä kysymys kysymättä, niin nostakaa käsi ylös, niin minä toistan sitten tänne mikrofoniin, niin tallenteillakin kuulee, niin jos sellaisia tulee, niin ei muuta kuin sormea pystyyn ja kysytään. Jatketaan. Tällainen kysymys. Lapin matkailu elää taas nousukautta. Matkailija haluaa hiljaisuutta ja makkaranpaistoa tunturissa. Tarvitseeko Tunturi-Lappi muuta yritystoimintaa matkailun lisäksi? Tuolla on uutisia taustalla. Lapista paljastui maailmanlaajuisesti merkittävä harvinaisten maametallien esiintymä. Luksushotellista syntynyt julkisuus polki Jasper Pääkköselle kutsun Lappiin. Mitä mieltä olet? Hanna. Tietenkään yksipuolisuus ei ole hyvä asia, kuten pandemia aika osoitti, mutta kuitenkin joo, tarvitsee muutakin yritystoimintaa varmasti, mutta varmaan jonkinlainen määrittely, että minkälaista yritystoimintaa tänne halutaan. Halutaanko kaivoksia? No se on tietenkin kova juttu, siitä paljon puhutaankin jo täällä. Mutta minkä tyyppinen yritystoiminta on se, mitä tänne halutaan? Halutaanko me houkutella tänne suuryrityksiä vai halutaanko me enemmänkin laajentaa se yrityspohjaa? Tulee erilaisia pienempiä yrityksiä, mitkä niin kun on noussut täältä omasta maasta, eikä tullut ulkopuolelta. Pekka. Sanoisin, että kysymys on yritystoimintaa, niin ehdottomasti tarvitsee, että matkailu on yksi palikka, mutta muutakin tarvitaan. Jäin pohtimaan tässä lähinnä tuota, mitä me halutaan, että kuinka monista asioista joku kysyy, niin se on sitten vähän semmoinen, mitä jääkö seuraavaan paneeliin sitten se. Kaisa. Joo, totta kai tarvitaan, mutta se, että minkälaista se sitten on, niin on varmasti niin kuin hyvä miettiä sitten tämän kestävyydenkin kannalta, että mikä se on juuri se, mitä me tänne halutaan. Ja kyllähän matkailukin on tosi laaja, laaja niin kuin kokonaisuus, että ei se ole ihan niin mustavalkoinen. Ja totta kai matkailu sitten luo paljon mahdollisuuksia muulle yritystoiminnalle, että kuitenkin matkailun mukana tänne tulee sitä ihmistä ja esimerkiksi paikallisille asukkaille tosi hyvät palvelut. Että se on semmoinen tietynlainen oma ekosysteeminsä ja ehdottomasti tarvitaan niin kuin ympärivuotista yritystoimintaa myös. Ja siihen suuntaan matkailua koko ajan kehitetään, että saadaan sitä ympärivuotisuutta. Ja näin niin kuin kuntatoimina tietenkin työpaikat ihmisille ja tämmöiset asiat on ne mitkä kiinnostaa myös siinä. Että tarvitaan ja sitten ehkä niitä, niin kuin, mitä nyt onkin jo paljon, että porotaloutta on yhdistelty matkailuun ja luonnontuoteala on yhteydessä matkailuun ja tämän tyyppisiä niin kuin hyvinvointi on yhteydessä matkailuun. Että tietynlainen semmoinen oma kokonaisuutensa. Sitten yrittäjät vielä, matkailuyrittäjät, Päivi. Joo, kyllä. Tarvitaan muuta yritystoimintaa, se tuo myös sitä muuta asiakaskuntaa ja kehittää niitä olemassa olevia yrityksiä. Oli se sitten matkailun puolesta, tulee uusia tuotteistuksia ja sitten meidän ammattitaito ja ymmärrys eri asioista lisääntyy, kun meillä on eri alojen osaajia täällä alueella. Ja Pyhy. Kyllä,
ehdottomasti tarvitaan muuta yritystoimintaa samoilla linjoilla ja se tuo sitä elinvoimaa koko alueelle, ettei tässä ole niin kuin, ei voi poissulkea mitään. Ja sitten, mä nopeasti niin, sanoa tuonne, että Ritun kanssa juteltiin sitä, että mitä tapahtui niin kuin tuolla pienessä Italian kylässä, niin ne yhdisti tämmöiset Italian pientilalliset viininviljelijät niin yhdeksi niin kuin tarjoamiseksi. Niin Ritun kanssa oli puhe, että just niin kuin täällä on hirveästi näitä luontaistuotetoimijoita, mutta tavallaan, että jos ne saataisiin niin kuin yhteen, niin sehän olisi tuohon, että se on jo täällä olemassa, mutta se tarjonta ei ole niin kuin... Että siinä voisi olla niinku tekemistä, että jos saisi sen prosessin ja se olisi niinku yksi ovi, millä siihen mennään siihen koko kenttään. Sitten kysymme yleisöltä. Tarvitseeko Tunturi Lappi muuta yritystoimintaa matkailun lisäksi? Vihreä on kyllä ja punainen on, että ei tarvitse. Ja olemme liikuttavan yksimielisiä tästäkin kysymyksestä. Sitten neljäs ja ainakin ennakkoon meidän laatimimme kysymyksien pohjalta myös viimeinen. No niin, millaisena koet nykyisen tutkimuskehitys innovointitoiminnan yhteistyön Tunturi Lapissa? Onko meillä tätä täällä tuota, millä tavalla niin kuin itse pohdin, että kuinka paljon meillä tätä ylipäätänsä on, mutta mitäs meidän panelistit vastaa tähän, kuka sieltä haluaisi aloittaa. Olisiko Kaisa nyt siitä? Joo, no itse koen ehkä, että meillä ei varmaan semmoisessa mittakaavassa ole TKI-toimintaa, mitä se yleisesti ehkä niin kuin valtakunnallisesti ja globaalisti mielletään, että mitä se on ja mitä siinä tarvii olla, että se on TKI-toimintaa. Mutta kyllä meillä niin kuin tietynlainen ekosysteemi varmaan siihen on rakentumassa, että tullaan tutuiksi siitä, että minkälaisia toimijoita alueella on ja mitä kukainenkin sitten osaa. Ja sitten näitä toimijoita, jotka ei varsinaisesti alueella ehkä sillain, niin kuin toimipaikkaa välttämättä ole, mutta että voidaan tehdä yhteistyötä. Niin, mutta näen, että meillä on siinä tosi paljon kyllä tekemistä ja kehitettävää ja sitä ehdottomasti tarvitaan, että me pystytään katsoa vaikka sinne 50 vuoden päähän, että miltä se maailma näyttää. Mutta hyvin vähän on. Pitäisi ottaa ehkä ruotsalaisista mallia tässä asiassa. Tässäkin. Niin, tässäkin asiassa. Mites tuota, jos yritysten näkökulmasta katsotaan, tässä on, niin kuin, on vähän isomman luokan yritys ja sitten on ei mikään kauhean pienikään enää, mutta että miten te näette tutkimuskehitys, innovointitoiminta vaikka tämän yrityksessä, kuinka paljon teette ja ylipäätänsä nyt sitten, jos mietitään koko Tunturi Lappia, niin minkälaisena te sen näette ja onko tarvetta kehittää? No minusta tuntuu, että tarvetta on varmasti ja mahdollisuuksia silläkin saralla ja kyllä minä sanoisin, että aika pientä se on. Hyvinkin pientä, että en tiedä sitten, tässä tietenkin viime vuodet ollut aikamoisia tuommoisia mielenkiintoisia ja tuo sesonkiluonteisuus tässä matkailussa ja kovat kasvut siihen päälle, että se on vähän huono sanoa, että ei ole aikaa siihen, koska siihen pitäisi ottaa aikaa ja sitä pitäisi systemaattisesti tehdä ja mitä se ikinä nyt sitten vaatiskaan, niin kyllä minä olen sitä mieltä, että tähän pitäisi paljon enemmän tehdä kuin mitä nyt vaikka viime vuosina tai tällä hetkellä tehdään. Joo, olen täysin samoilla linjoilla Pyryn kanssa, että just tässä puhuttukin jo tänään, että me tarvittaisiin enemmän niin kuin joku iso, meillä niin kuin tavallaan se rahakaan ei riitä, että pystytäänkö me tekemään joku iso yritysryhmä tai joku iso hanke, millä me lähdettäisiin niin kuin isosti innovoimaan ja isosti tutkimaan ja mentäisiin niin kuin isosti, että tosiaan tehdään liian vähän ja just tämä, että riittääkö aikaresurssit, kun pitäisi siihen nimenomaan pitäisi olla aikaa, että te menette 50 vuotta eteenpäin ja mekin mennään vielä 15 vuotta eteenpäin, että ihan niin kuin on liian vähäistä, tarvitaan enemmän. Joskus pitää ottaa pieniä askeleita, mutta vähän on semmoista pienissä paloissa ja murusissa, että samaa mieltä tuosta, että isompia kokonaisuuksia. Vähän niin kuin puuhastellaan. Mm. Niin. Mites Kaisa? No tuli mieleen tuosta vielä, että ehkä niin kuin se on siinä mielessä vähän hassua, että Suomessa on kuitenkin niin kuin tehdään siis huippututkimusta ja me ei jotenkin vaan niin kuin osata hyödyntää sitä, että me ollaan tosi hyviä tutkiin asioita ja teettää sitä tietoa, mutta me ei saada muutettua sitä rahaksi sitä tietoa. Et siinä meillä on niinku kyllä Euroopasta haettava ehkä mallia, että miten se oikein tehdään. Ennen kuin päästään tutkijat ääneen, niin Pekka, mulla on jäänyt mieleen yrittäjänä meidän yksi
mielin painuvimmista opintoretkistä, niin kävimme Metsähallituksen järjestämillä tämmöisillä päivillä, niin muun muassa just siellä Kenttärovassa. Ritu muistaa silloin vuosia sitten Metsähallitus järjesti, käytiin Pallasjärvellä, tutkittiin Henttosen kanssa myyriä siellä, ja se oli niin kuin tosi mielenkiintoinen ohjelmapalveluyrittäjänä nähdä, että mitä kaikkea täällä niin kuin jo tutkithan ja mietithän, niin itsekin sai sieltä kaikkia ideoita, niin miten siinäkin sitten nyt niin kuin luontopalveluiden puolelta, nyt jos miettii tätä yhteistyötä Tunturi-Lapissa, niin miten siellä sen koet, että miten se nyt toimii ja mitä siinä voisi kehittää? No noita, mitä kuvailikin, niin siinähän on niin kuin hyviä mahdollisuuksia se, että onko siihen tätä kuuluisaa aikaa riittävästi, niin se on sitten toinen kysymys, ja osuuko ne ajat yhteen. Mutta ehkä semmoinen tuli tuosta niin kuin päälle tuohon, että jos matkailuyrittäjät yhteistä tuotekehitystä ja isompaa, joo, varmasti näin, mutta että semmoinen yleinen kehityskulku, mistä on tässä ollut nyt viimeisten vuosikymmenen aikana, että jotenkin niin kuin erinäköiset poterot on niin kuin taas toisaalta vähän niin kuin syventynyt, että siihen tarvitsisi myöskin sitten semmoista niin kuin laajemmin sitä yhteistyön ja yhteisen TKI:n niin kuin linjaa, ettei nyt poterot ainakaan enää niin kuin syventys, vaikka siltä näyttää, että kehityskulku on toisen suuntainen tällä hetkellä, mutta miten sitten vaikka näkisikö siihen Helsingin yliopistolla, voisiko sieltä verkostosta niin jotain olla annettavaa tänne meidän Tunturi-Lapin TKI-verkostoon? No se, miten mä itse lähestyisin tätä kysymystä, on justiin se, että tavallaan siinä niin kuin mietittäisiin, että mistä saadaan se kunnon iso rahapotti, jolla tätä lähdetään viemään, koska se on kuitenkin niin, että jos sieltä tulee se idea, että mitä se voisi olla, niin kyllä siihen ne rahat aina löytyy. Et mä voin itse sanoa, että mä olen nanosilututkija, ja se UPM biomedikaaliosasto, se on meikäläisen innovaatioihin näin. Mutta sielläkin mä lähden tarpeeksi isoinen toimijan kanssa katsoa nanosellua, koska Stora Ensolla oli kans, mutta sehän on Wallenbergien takana kuitenkin. Niin tavallaan ihan sama on niin kuin täällä, että meidän pitää niin kuin ymmärtää mun mielestä se, että totta kai mä oon ihan varma, niin kuin Helsingin yliopistohan on täällä. Meillä on justiin puhuttiin bioaerosoleista. Tämä on aivan neitsellinen paikka niin kun tutkii sen tyyppistä ympäristöä ja näin, ja sitten näyttää sitä kautta, että hei, sä oot vapaa-allergioista esimerkiksi tai jotain tämmöistä. Mutta se, että se vaatii sen tavallaan ne dedikoituneet ihmiset, ja se vaatii myös sen, että tämmöisiä Hannan kaltaisia, jotka niin kun puskee niitä läpi, koska rahaahan Suomessa on. Jane ja Herkko-säätiö on niin rikas, ja jos te katsotte sen niin kun sitä, että mitä ne rahoittaa, niin että jos täällä tulee idea, niin mä oon ihan varma, että se saa sen rahoituksen, mutta silloin meillä pitää olla ihmiset, jotka on feasible, niin kuin juteltiin justiin hänen kanssa siitä, että me kun tehdään tutkimussuunnitelmia, niin me luvataan niin kuin 10 vuotta, me saadaan tehtyä siitä 4 vuotta, mutta siellä on se idea, joka kantaa, ja ehkä se on niin kuin semmoinen, että kun te teette todella hienoa työtä täällä, mutta se, että se ei menisi niin kuin 2 vuotta, tai niin kuin Hannallakin oli, että se ei menisi 2 vuotta. Että ihan sama kuin me muutettiin nyt huippuyksiköt ja lippulaivaohjelmat 8-vuotiseksi. Että 4 vuotta plus 4 vuotta, eli ne menee yli hallituskauden. Niin jotain semmoista, niin kyllä mä näen, että varmasti löytyy. Mutta se vaatii sen, että istutaan, mietitään, miten se halutaan matkailuun ja miten halutaan purkaa näitä poteroita niin, että esimerkiksi saadaan kaikki luontaistuottajat saman niin kuin sateenvarjon alle. Esimerkiksi siellähän alkaa sitten se kova kehitystyö, koska sieltä tulee funktionaaliset ruuat, sieltä tulee kylmäkuivaukset, sieltä tulee jäädytykset ja kylmäkuivaukset. Että mä näen, että siinä on paljonkin potentiaalia. No mites Hanna sitten loppukaneetti? Joo, kehitettävää löytyy, ja sitähän siinä seuraavassa hankkeessa, jos se saadaan, niin pyritään sitten tekemäänkin. Ikävä kyllä se on just tuo, että se on vain 2 vuotta ja uutta rahaa 2 vuotta. Eli se vaatisi sen, että se olisi pitempää, ja sehän vaatii pitkäjänteistä kehittämistä. Ja se vaatii kuntarajat ylittävää verkoston kehittämistä. Koska kuntien alueen pitää kuitenkin tukea sitten niitä yrittäjiä, että ne pystyy mahdollistamaan sen yrittäjien toiminnon. Mutta minkälaista innovaatiotoiminta ja innovaatioympäristötoiminta voi olla tämmöisellä arktisella harvaan asutulla alueella?
Että eihän me voida kopioida mistään niin isosta kaupungista heidän toimintaa. Ne on aivan eri toimintaympäristöt. Ja me ollaan Kaisa-Marian kanssa koettu etsiä maailmalta esimerkkejä. Ei kauheasti löydy edes esimerkkiä, että miltä harvaan asutun alueen innovaatiotoiminta näyttää. Eli jos se saataisiin täällä jotenkin toimimaan, niin se olisi niin kuin kansainvälisestikin tosi mielenkiintoinen juttu. Eli varmaan siellä sun täällä on, mutta että meidän pitää miettiä, että mikä toimii just meidän kontekstissa. Me ei voi lähteä kopioimaan jotain jostakin suurkaupungista tänne, vaan ottaa huomioon nämä olosuhteet täällä. Sitten yleisöltä. Eli jos koette nykyisen TKI-toiminnan yhteistyön Tunturi-Lapissa hyvänä, niin vihreää, ja jos parannettavaa riittää, niin punaista. Niin, nyt alkaa olla jo vähän hajontaa sitten. Oh. Elikkä... Kaisa-Marilla oli sekä että. Nyt. Kyllä. Joo. Sulla on kyllä hyvä tuo kysymyksen asettelu. Pitää ottaa. Mun pitää ruveta meille kopioimaan. Otetaan sitten päivän viimeinen kysymys. Tänä päivänä, mitä tätä ei tiedä vielä kukaan, mutta otetaan se tähän. Eli tänä päivänä ollaan päätösseminaarissa kolmen hankkeen kanssa. Kaksi Muoniosta, yksi Bynek. Hanke, ja meillä on ollut sitten Helsingin yliopiston Kilpisjärven tutkimusasema myös tässä mukana. Ja nämä neljä hanketta, kun laitetaan yhteen, niin noin 1 000 000 eurolla ollaan tätä viety eteenpäin. Miten te koette, arvon paneelistit, että miten ollaan onnistuttu? Mie tiedän ainakin itse, että se, että millä tavalla me voidaan tätä, se voi olla vaikka siinä. Me voidaan tätä jatkaa, on tämä arktinen viisaus ja se, että kun mennään uuden kohti jotakin uutta, jota ei vielä tiedetä, niin on asioita, mitä voitaisiin tehdä vielä paremmin. Niitä tuli tuossa niitä yhteistyötä, mitä voidaan vielä parantaa ja jatkossakin. Ja se, että hankkeella lähdettiin vähän niin kuin sillä lailla liikkeelle, että tehtiin salassapitosopimukset, koska ja mitä täältä tulee. No, se ei ollut ehkä viisasta, se kuuluu sinne jatkohankkeen loppuvaiheeseen. Joten alku olisi voinut olla parempi ja siitä nostan lapasen pystyyn. Mutta lähdetään liikkeelle vaikka täältä, Päivi. Minkälainen päivä on ollut, minkälaisia ajatuksia on herättänyt ja onko meillä sen jatkohankkeen kautta mahdollisuuksia ja mihin toivoisit, että satsattaisiin? No niin. Joo, hyvä, että tulee jatkohanke. Ja hyvä, että tässäkin hankkeessa oli asiantuntijuuksia niin tulevaisuustutkinnasta ja yliopistosta, kun tulee sit sitä tieteellistä tutkimusta. Kun me täällä puuhastellaan, niin siitä loppuu se joskus se voimavara kesken, että sä vaan puuhastelet ja suoritat ja sitten se tulee se kesä ja sitten saat ideoita täynnä ja sitten on taas se talvi. Niin, että sitten tämmöisillä hankkeilla pystyttäisiin viemään sitä vähän niin kuin oikeasti eteenpäin, että me jäädään herkästi niin kuin yksin puuhastelemaan siinä omassa yrityksessä tai omassa alueessa. Kun mä näen, että koko Lappi olisi tämmöistä puhdasta ilmaa, me tultaisiin niin kuin isosti maailmalle esille puhtaalla ilmalla tai puhtaalla luonnolla ja luonnonvaroilla. Ja sitten myös ne meidän tuotteistukset sitä myötä kehittyisi ehkä monipuolisemmaksi ja sitten semmoista kansainvälistä silmää kestävämmäksi. Päätään Hanna yli ja mennään Kaisaan, koska Hannalle jätetään vielä viimeinen. Miltä Kaisa on vaikuttanut? No tietenkin molempia hankekokonaisuuksia tässä sivusta seuranneena ja osallistuneena joihinkin toimenpiteisiin myös, niin mun mielestä on tehty hyvää työtä. Aiheet on ollut aika hankalia. Itsekin olin kirjoittamassa ja hakemassa rahoitusta näille puhtaan ilmahankkeille ja mietin siinä vaiheessa vain, että ihan herra haltuun nämä toimenpiteet, että niin abstrakti aihe, eikä ymmärrä yhtään mitään tästä niin kuin tiedesanastosta tai toisaalta sitten taas Lapin AMKin tästä koodarisanastosta, että eiköhän tästä hyvä tule ja aika paljon niin kuin näkyvää konkreettista saatu kyllä aikaan, että siihen on itse tosi tyytyväinen ja iloinen siitä ja myöskin se, että on saatu vähän nyt tämmöistä TKI-yhteistyötä tässä niin kuin aloiteltua, että toki se vaatii sitten aina sitä, että joku siitä ottaa sitten koppia hankkeen jälkeenkin, että se säilyy ja kehitys kehittyy. Ehkä jatkossa toiveena ylipäänsä tämmöiselle hanketoiminnalle ja nyt tähän teidän tulevaan hankkeeseen, niin jollakin lailla vielä niin kuin se
jos ajattelee vaikka sitä vihreätä siirtymää ja miten se täällä saadaan tehtyä, niin meidän pitää itsestämme aika kovaa ääntä tuonne niin kuin Helsingin päähänkin, että mahdollistuu sitten riittävät niin kuin resurssit näiden asioiden toteuttamiseen, just nämä rahoitukset ja muut, että nyt tässä itsellä tietenkin päällimmäisenä mielessä tämä meidän surullisen kuuluisa lentokenttäkuljetus esimerkiksi Kittilän kentälle, niin rahojahan sieltä leikataan koko ajan niin kuin kuljetuspuolelta esimerkiksi joukkoliikenteen kehittämiseksi, joka sitten taas täällä niin kuin meidän harvaan asutuilla pitkät välimatkat ja muut, niin on ihan ensisijaisen tärkeää niin kuin vihreän siirtymän kannalta, että saadaan joukkoliikennettä kehitettyä. Tuossa teetettiin Muonion kunnan tämmöinen vähähiilisyysselvitys, jossa tietenkin isoimpana porotalouden ohella päästön aiheuttajana on tietenkin tämä niin kuin maantieliikenne. Ja sitten taas se, että mitä kunta voi tehdä vihreän siirtymän eteen ja miten sitä voidaan meidän puolelta mahdollistaa ja mihin halutaan vaikuttaa, niin näkisin, että tuo liikenne on yksi aika tärkeä. Mutta se, että ne resurssit ja se äänen pitäminen, että siinä tarvitaan kyllä sitten niin kuin koko Tunturi-Lappia ja Lappia, että saadaan tänne riittävät niin kuin rahalliset resurssit asioiden kehittämiseen jatkossakin. Kiitos Kaisa. Sitten Pekka, minkälainen päivä on ollut ja missä ollaan onnistuttu ja missä voitaisiin vielä reilusti parata? Joo, ihan hyvä päivä. Katsellaan mitä tässä nyt sitten käteen on jäänytkään ja minkä näköisiä on ja ihan noin mielenkiintoisia hupaisia juttuja, mikä niin kuin on hyödynnettävissä. Hankkeessa onnistuttu, no niin kuin oli, että on ihan tosi hyvä, että on niin kuin vähän kupla ulkopuolistakin verta tulee niin kuin alueelle mukaan erinäköisiin juttuihin, ettei olla niin kuin itse puuhastelemassa ja ehdottomasti hyvä ja positiivinen juttu. Ja niiden tulosten hyödyntäminenhän sitten voi niin kuin laskea jonkin muunkin kuvaraan kuin sen, että on pelkästään uusi hanke, vaikka jatkotyötä tietenkin tarvitaan, että sitä pääomaa siihen saadaan, että jotain oikeasti rupeaa tapahtumaan. Ehkä mä niin tuleviin nyt sitten, kun tuossa tulin heittäneeksi, niin nostasin ehkä esille sitä että jonkunnäköistä satsausta, jos siihen niiden kaivettujen poteroiden ylikattelemiseen pystyy ottamaan, niin ehkä siinä voisi olla semmoinen laajemman hyväksyttävyyden ja yhteisen näkemyksen kaiveluun. Kiitos. Pyry. Joo, hyvä päivä, mielenkiintoinen päivä ja hyvät hankkeet. Mehän ollaan erityisesti tätä puhdasta ilmaa, meillä on ollut Antti mukana siinä hankkeessa ja puhtaan ilman hankkeen tuottamaa materiaalia ja informaatiota meillä käytetään sekä meidän markkinoinnissa että meidän tuotteissa ja meidän henkilökunnan perehdyttämisessä. Ja nyt meillä on, että onhan meillä aikaisemminkin ollut, mutta ne on nyt niin kuin kattavammat ne materiaalit ja ne on hienot ja ne on hyvät. Eli se on ollut vähän semmoista, niin kuin raavitaan sieltä täältä sitä informaatiota ja sitten sitä niin kuin eteenpäin, niin se on ollut kyllä tosi hyvä ja on käytössä ja sitten mitä mennään tähän ääriolosuhdesysteemiin, hässäkkään, se missä on lueteltunut pimeät ja valosatajat ja kylmyys ja muuta, mutta että kyllähän me, niin kuin me firmana ollaan jo, tämä kylmä on uusi kuuma jo otettu sillä lailla niin kuin käyttöön ja viestinnällisesti, mutta miten muuta niin kuin tavallaan näiden ääriolosuhteiden, että kyllä me sieltä aika paljon ammennetaan siellä meidän innovaatiotiimissämme Harrinivassa, niin tullaan varmaan näiden ympärille sitten miettimään, että mitä se tarkoittaa meillä tuotteistuksessa ja tuotteissa asiakkaille. Ja sitä voisi kyllä tehdä ehkä laajemminkin niin kuin matkailuyhteistyönä, koska ei täällä yksi yksittäinen yritys tai yksi yksittäinen tuote, että mun vähän ehkä myös sitä yhteistyötä siihen niin kuin alueellisesti, että omitaan Lappina tai Suomena tai Muoniona se puhas ilma ja sitten mitä muuta keksitään niiden ääriolosuhteiden ja osalta, niin kyllä tässä on niin kuin niin paljon mahdollisuuksia ja jatkohanke tervetuloa vain ja mahdollisimman myös sitten sitä konkretiaa sinne myös ehkä kaivataan. Et kiitos tästä päivästä ja tässä minun kommenttini. Kiitos, entä sitten
Otetaan ensin Helsingin yliopiston näkökulma ja ajatukset ja sitten vielä Hanna. No tämähän on ollut aivan mahtava, niin kuin tavallaan miten se on avannut esimerkiksi mun silmiä. Tämä koko saunakeskustelun jälkeen, kun mä sitten aloin etsiä sitä tietoa, niin teillä on hirveän hyvät web-sivut. Niistä saa todella paljon tietoa. Ja se, että kyllä mä niin kuin uskoisin, että totta kai niin kuin Helsingin yliopisto, mehän tehdään töitä verorahoilla. Niin ilman muuta meidän tulee olla niin kuin mukana tämän tyyppisessä kehityksessä, mutta se pitää vaan katsoa, että mitä kautta niin kuin sinne tullaan. Ja mä oon aivan varma, kun meidän opiskelijoille sanoisi, joko farmasialla tai sitten siellä, no fysiikka täällä onkin, mutta sitten kemialla, koska se on tänä päivänä, että me ei saada luonnontieteen opiskelijoita, niin se ainakin niin kuin tuonne justiin tämmöisen bioteknologian, teknologian, niin se on justiin se, että kun me vain saastutetaan. Mutta esimerkiksi nyt, kun me siirryttiin pois synteettisistä pienlääkkeistä ja me tehdään niin kuin viruksia, geenejä, soluterapiaa, niin meillä on niin kauhea tunku niin kuin tavallaan nyt opiskelijoille, koska he haluaa semmoista vihreää, mikä ei niin kuin sillä tavalla saastuta kuin synteettiset lääkkeet. Niin ihan samalla tavalla tämä puhdas ilma, että ne kundit oli silloin aikoinaan 5 vuotta aikansa edellä, kun alkoi pullottaa sitä paineistettuna sitä ilmaa, että alkakaa vaan siitä tekee tuote. Mutta tämä on ollut todella niin kuin silmiä avaava, ja mä kiitän, että mä oon saanut olla mukana tästä, ja kiitän tosiaan niin näitä saunaseuraa, niin se on ollut erittäin niin kuin upea keikka kaiken kaikkiaan, että, ja kovaa työtä teette täällä. Aihe on äärimmäisen vaikea. Kiitos. No niin, Hanna, miltä kuulosti? Paljon mulla on aikaa. No niin, anna mennä. Ensinnäkin puhtaan ilman hankkeista, niin tosi hyvä esimerkki, konkreettisia juttuja tullut, ja se toimii varmasti, kunhan saadaan jatkoa, niin toimii esimerkkinä siihen, että miten niitä kaikkia muitakin luonnon ääriolosuhteita pystyisi lähteä viemään eteenpäin. Tosi hieno hanke, ja no Kilpisjärven biologiselta asemalta ei ole täällä nyt ketään mukana, mutta siinäkin ollut mukana ohjausryhmässä seuraamassa sitä, ja tosi paljon hyvää tehty sielläkin, Hannu Autto ja porukat. Että on tämä niin kuin yksi sellainen iso kokonaisuus, jos miettii tätä TKI-ympäristön kehittämistä, niin nämä kaikki hankkeet on vienyt tavallaan eteenpäin sitä, mutta tekemistä toki riittää, ja kun puhut se konkretiasta, niin on tärkeää saada konkretiaa, mutta tavallaan se, mikä ei niin kuin näy lyhyellä aikavälillä, on semmoisen niin kuin alueellisen TKI-toiminnan kehittäminen, missä pitää, jos halutaan alueellista toimintaa, niin se vaatii sen verkoston luomista näiden kuntien välillä, ja se ei näy lyhyellä tähtäimellä, että se vaatii paljon jalkatyötä tällä alueella. Eli se vie oman aikansa, ja se ei välttämättä näy yrityksille heti. Mutta toki, että sitä pitää tehdä, mutta sen lisäksi tietenkin semmoista konkreettista suoraan yrittäjien kanssa. Eli näen, että siinä on kaksi juttua, missä on paljon tehtävää, mutta tämä puhtaan ilman hankkeet on tosi hyvä niin kuin, vähän niin kuin lippulaiva, ja näyttää, että mitä konkreettia voidaan tehdä. Ja meillä on nämä kaikki muut aspektit, olosuhteet vielä läpikäymättä. Tuleeko yleisöstä vielä kysymyksiä tästä päivästä panelisteille tai meille hanketoteuttajille ja aluekehittäjille? Nyt on sana vapaa, jos nostatte käden ylös, niin toistan sitten kysymyksen, vai ollaanko kaikki on kysytty? No, että tietenkään tulla. Eli Nina Mäki Lappialta kysyy, ja sellaista, että minäkin pystyn toistamaan. Mä ajattelin ensin kommentoida jotakin. Mä kysyn ensin kysymyksen, ja sitten mä sen päälle vielä sanon jotakin, kun mä päästäkin vastaamaan tähän. Mä oon vähän tällä niin tuplaa-agenttina. Mä tulin tuntia erilaisista makoilemaan teitä. Mä olette täällä puuhastelleet, niin kuin sä nyt sanottiin, kehtaan tämmöistä sanaa käyttää. Kysymys liittyy tähän TKI-toimintaan, että miten me oppilaitokset voidaan olla asiassa auttamassa. Ja ennen kuin vastaatte mitään, niin rukin on tässä kahdella eri Lappia koulutus-OU ja ammattikuvista Lappien latulla tarjoamaan sitten kuva, että rohkaisen kaikkia tulemaan myöskin muiden oppilaitosten juttu sille. Varmaan kaikilla paikalla on harvinaisen tuttua, että meitä välillä hanketehtailusta syytetään, mutta toisaalta EU:ssa on hirvittävän määrä rahaa, niin kyllä me sanotaan, että on Suomessakin, eli niin kyllä se silloin kannattaa sieltä myös pumpata pois ja hyötykäyttöön kutsutusti. Että pitää laajempia hankekokonaisuuksia ja laajempia alaisia hankekonsortioita saamaan, niin silloin niistä saadaan myös isompia ja vaikuttavampia.
Tämä ei ole miettunut ikään tämä tuo. Mutta kysymys siis arvon panelisteille, mitä te toivottaa oppilaitoksilta? Oli ne sitten ammattiopistoja, ammattikorkeakouluja, yliopistoja, ja mitä tapahtuu? Kiitos, kun kiteytit, kun oli aika pitkä tuo. Ei, Eli mitä toivotaan oppilaitoksilta? Hanna ja Kaisa. No sitä me ollaan tässä monta kertaa mietitty, että miten me saadaan alueen oppilaitokset mukaan tiiviimmin tähän, koska ne on kuitenkin hyvin keskeinen tekijä siinä TKI-ympäristössä. Eli oikeastaan pitäisi miettiä, että mikä teitä kiinnostaa, mikä on se teidän tulokulma siihen, että saadaan teidät mukaan siihen yhteiskehittämiseen. Ja sanoin Hannu Autollekin tuolla, kun he ovat tuolla biologisella asemalla miettineet, että mitä kaikkea he voivat tarjota siellä niin tutkimusfasiliteetteja yrityksille, niin sanon heille, että ehdottomasti pitäisi olla alueen oppilaitokset mukana tässä, että sehän on myös se luonteva väylä yrittäjien kanssa tekemiseen. Koska yliopistot ei, näin kuin yliopistossa olen pitkään noissa ollut, niin tiedän, että me ollaan välillä huonoja tai usein huonoja tekemään varsinkaan pienempien yritysten kanssa yhteistyötä, niin pitää miettiä, että mitkä on ne tämän alueen luonnolliset väylät siihen yritysten mukaan saamiseksi, myös siihen tutkimustoimintaan. Niin jos oppilaitokset, niin Lappian tyyppiset, Soksak-Lappia, niin on tärkeitä toimijoita semmoisessa näkisin. Kaisa. Joo, no hyvin vastasit itsekin jo yhteen osa-alueeseen, eli uusi rahoituskausihan vaatii paljon enemmän valmistelijoilta, jotka hakee niitä hankerahoja, ja jos me halutaan saada paljon rahaa ja isoihin juttuihin rahaa, niin me tarvitaan niitä valmistelijaorganisaatioita sinne, ketkä on sille asialle vihkiytyneitä, ja nyt puhun niin kuin pienen kunnan yhden naisen toimistosta käsin, että ei kyllä aika eikä resurssit riitä siihen, ja sehän on nyt tavallaan rakennettukin sillä kulmalla vähän, että tarvitaan niitä oppilaitoksia niiden rahoitusten hakemiseen yhä enemmän, jotka sitä työksensä siellä päivittäin tekee. Ja jos me halutaan yhdessä tehdä isoa, niin oppilaitokset on siinä kyllä avainasemassa, että saadaan niitä isoja rahoituksia. Ja mun mielestä tässä meidän Puhdas ilma-hankkeessa on hyviä esimerkkejä siitä, että miten oppilaitokset voi olla mukana tämmöisessä TKI-toiminnassa. Eli itse kyllä näen, että ne on hyvinkin keskeisessä roolissa nyt, vaikka mitä on tehty Lapin yliopiston kanssa, hyödynnetty opiskelijoita, heidän tuoretta tietoa ja innokkuutta ja innovatiivisuutta, muun muassa tämän niin kuin palvelumuotoilun saralla, että siinä on yksi. Ja tietenkin Lapin AMK on ollut meillä tässä alusta asti hankkeessa matkassa, että paljonkin mahdollisuuksia. No niin, Marjo. Joo, eli mä palaan ihan tähän samaan juttuun, että mähän käyn hattu kourassa esittelemässä meidän tutkimusohjelmaa, aina joko firmoille, pikkufirmoille, ja että esimerkiksi meidän työn perusteella on 4 pikkufirmaa niin kuin ponnistanut tuonne Tampere-Turku-linjalle, jotka ei ole pääkaupunkiseudulla, ja sitten Jämsään nyt viimeisin. Niin tavallaan se, että kun me saadaan se aktiivinen vuoropuhelu aikaiseksi, ja mun mielestä niin kuin koulutuslaitosten, niin jotenkin se pitäisi löytää se, että meilläkin on semmoisia, niin kuin, että mäkin käyn kertomassa, että nämä on meidän graduaiheet, kiinnostaako? Tai onko teillä graduaihetta, mitä haluaisitte, että me tutkitaan? Koska yliopistoissa, mä puhun nyt yliopistosta ennen kaikkea, niin niissä tehdään se riskitön tutkimus, josta tulee opinnäytetyö, joka on, niin kuin, se on objektiivinen näkemys. Että siitä tulee niin kuin riippumattomasti ja yleensä nämä ihmiset kouluttautuu sit siihen firmaan tai pienyritykseen tai perustaa itse sen pikku startupin. Eli tämä on niin kuin tavallaan se, että se vuoropuhelu vaan pitää saada aktiiviseksi ja tämäkin on aika tämmöinen attraktiivinen alue, jos mä sanon ihan suoraan. No niin, Kaisa vielä. No semmoinen täydennys vielä, että siis kouluilla, yliopistoilla varsinkin ja ammattikorkeakoululla niin on ihan mielettömät verkostot myös sitten tuonne EU-maailmaan, eli siinä on hyvä väylä myös sitten päästä oikeasti sinne isoihin TKI-porukoihin matkaan ja hakea niitä isoja rahoja. No niin, täällä osa porukasta alkaa lämpenemään ilmiselle, niin otetaan Pekka vielä ja sitten vielä yksi yleisen kysymys. Tähän koulutuslaitoskeskusteluun ehkä semmoisen vielä nostaisin, että mä näkisin tässä semmoista mindsetin kehittämistä myöskin, että millä näkökulmalla yleensä ollaan tähän ja siinähän niin kun on niitä hyviä esimerkkejä ja mahdollisuuksia ja vaatimuksia, että monella saralla eri tason oppilaitokset, jotka täällä alueella sen opiskelijat jäävät toimimaan, niin on sitä aivoissa pyörähtänyt jotakin niin kun siihen suuntaan. Sitten oli Lapin AMK:lta puheenvuoro. Joo, siis yhtenä Lapin yliopiston omistama ammattikorkeakoulu yhtenä osatekijänä tietotekniikan puolelta, niin esimerkiksi minäkin opin tässä, että hei, että meillä on Labrassa
koordinaattori on Pertti Rauhala, jolle voi soittaa ja kysyä tietysti niistä asioista, esimerkiksi jos tarvitsisi saada joku hanke pystyyn ja haluttaisiin. Tietenkin me innoissaan on mukaan siinä. Ja mikä konkreettisempi sen parempi, koska sehän on ollut mukaan kaikki ihmiset tehdä sitä, että tehdään semmoista jotakin, mikä johtaa ja jäisi tarttumaan. Että aina kotista parempi. Ja sitten mulla selvisi, että meidän firmassa, eli AMKissa on töissä oikein ihmisiä ja firmoja ottaa yhteyksiä ja auttamaan, jo erikseen palkattuja ihmisiä, jotka tekee tätä hommaa jatkoaksi työksi. Mä tein hankevalmistelu tässä koodaamisen ohjeessa joku sen aikaa, eli meillä myös tehdään sitä, koska tietenkin hankevalmistelu on koodaaminen, on valmistellut koodarikonttiita paremmin, kun mä ymmärrän, mitä niissä vaatimuksissa. Esimerkiksi, että hei, tarvitaan yliopiston tyyppi, joka muotoilee siihen sen käyttöliittymään. Ja me tarvitaan Lapin yliopiston taiteiden tiedekuntaa, että me saadaan se softasta hyvää. Että mä insinööriä suunnittelen sitä insinöörikäyttöliittymää. Mutta sillä tavalla niin. Ja sitten tarvittaessa pyydetään apua keneltä tahansa muuta. Ja mä luulen, että jos Helsingin yliopiston soittaisi, niin varmaan positiivisesti ottaisi vastaan, jos tarvittaisi teidän ammattitaitoa, mitä meillä taas tietokirjan puolella ei tässä. Kiitoksia. Oliko vielä puheenvuoropyyntöjä Marjolla? Nopeasti sanon tosiaan juuri sitä, että meillähän on tosiaan grant writerit ihan sitten, että menee nämä hakemukset oikein. Eli kun saadaan se kontakti aikaiseksi, idea tulee, niin ei ole yhtään hanketta, josta ei ole lähetetty hakemusta. Et silleen vaan niin kuin rohkeasti se pitäisi aloittaa vaan se vuoropuhelu. Meillä on justi Antti on ollut mukana ja meillä on sieltä ollut noita harjoittelijoita. Et ei se ole niin kuin, se on liukuva se raja, mutta EU-hun kelpaa kaikki hyvät hakemukset. Mutta sitä vaan pitää osata ne ohjelmat, niin kuin sanoit justiin siellä. Että, kato, mä oon kanssa sellainen niin kuin S-hakerahaa. Hyvä tieto. Okei. Nyt tehdään sillä lailla, että me tässä vaiheessa kiitämme kaikkia teitä osallistujia. Tuleeko Jesse myös tänne eteen ja Johanna on siellä jo edessä liiderin puolelta. Me vedetään päivä nyt yhteen ja ollaan tässä jo tehtykin sitä. Oikein paljon kiitoksia kaikille niille, jotka on nämä hankkeet kirjoittanut ja olette näihin osallistunut näihin meidän hankkeen toimenpiteisiin. Ja nyt tämä kolmen hankkeen loppuseminaari on tässä, mutta kuten kuulimme äsken, niin työ jatkuu, joten omasta puolestani ja tulevaisuuden tutkimuskeskuksen ja Leader Tunturilapin puolesta, Vyne-hankkeen puolesta, kiitoksia. Kesäkuun loppuun asti mennään ja sitten katsotaan, miten jatkohankkeen käy. Yes. Joo, kiitos. On ollut erittäin mielenkiintoista tulla tänne teidän kuplaan niin sanotusti. Ja tutustuu eri organisaatioihin ja käytänteihin. Et tosiaan, mitä nyt näissä hankkeissa, niin periaatteessa ne työkalut nyt on osittain luotu ja tästä se kova työ niin sanotusti vasta alkaa, että toivottavasti käytätte näitä työkaluja myös tulevaisuudessa ja saatte yhteisen hyvän pöhinän jatkumaan täällä ja kasvamaan. Ja kiitos kaikille toteuttajatahoille, hyviä, mahtavia asiantuntijoita kukin tahollaan. Mukavasti edennyt tämä hanke niin sanotusti. Hyvä. Aplodit kaikille ja kiitos tästä päästä. Ja kiitos myös Lourulle ja turvallista kotiin. Sauna. Kaikille, paitsi ne, jotka päättää jää saunaan jatkokeskustelemaan. Kuten kuulitte, siellä on tapahtunut vaikka minkäänlaisia yhteyksiä. Kiitos ja mukavaa päivää.